Rankka viikko ja paljon pitkiä treenejä takana, mielessä ainoastaan ESM ja rata. Oikein mukavaa sunnuntai-iltaa, rakkaat katsojat, ja tervetuloa Digital Racing ESM 2023 karsintasarjan kolmanteen ja viimeiseen osakilpailuun. Kuukauden aikana tämä karavaani on reissannut Road Amerikasta Magnicuuriin, ja tänään viimeinen pysähdyspaikkamme on nousevan auringon maa, eli Japan ja Suzukan legendaarinen rata. Pistet on taas paljon jaossa, ja käytännössä lähes kuka tahansa mukana oleva kuljettaja voi vielä päästä jatkoon tuona elokuiseen Jyväskylän MM-rallin yhteydessä ajettavaan finaaliin. Ja tärkeimmät asiat tietenkin alta pois, mitä mainiointa äitienpäivää kaikille äideille, erityisesti omalle. Minä olen Parviaisen Kalle ja selostan teille jälleen kerran tämän illan thrillerin, ja pelastuskopissa kanssani on Teemu Vorho. Teemu, paljon on puhuttu pienistä eroista tässä karsintasarjassa, ja se nähtiin taas tuossa eilisessä eli lauantai-esikarsinnassa, kun top 40 mahtui noin sekunnin sisään, eli melkoinen jännitysnäytelmä on meillä tänään jälleen kerran luvassa. Kyllä, ehdottomasti Kalle, ja se on kyllä ehkä kenties tiukin esikarsinta tosiaan tämän karsintasarjan ajalta, ja en nyt halua yhden miehen harteille laittaa kaikkea, mutta sanotaan näin, että Atte Kauppisen puuttuminen tekee ison loven noihin eroihin ja niiden puuttumiseen, että nyt kun Kauppinen ei siellä kärjessä ole, niin katsotaan tuosta neljän kärki on 47 tuhannesosan sisällä, niin oikein kutkuttava äitienpäiväiltama tästä on tulossa. Kyllä, viimeksi se kärki kaksikoero taisi olla se 40, niin nyt puhutaan sitten aivan eri mittaluokissa olevista asioista. Mutta tuttuun tyyliin katsellaan tähän alkuun rataesittelyä tästä Suzukan maan mainiosta radasta. Olemme Japanissa, Mien prefektuurissa. Tämä on Suzuka International Racing Course. Tämä John Hugelholtzin suunnittelema rata pitää sisällään yhden ainutlaatuisen ominaisuuden, sillä todella harva moottorirata leikkaa itsensä läpi yli- ja alikulun avulla. Vajaa 6-kilometrinen Suzuka isännöi muun muassa Formula 1, Endurance-ajoja sekä Japanin suurimpia luokkia Super GT:tä ja Superformulaa. Rataesittelyiden luottopakki Tommi Nukarinen vie meidät jälleen ratakierroksen pariin. Viimeisestä shikaanista kiihdytetään kohtuullisen pitkälle pääsuoralle. Ensimmäisen mutkayhdistelmän saavutaan todella kovalla vauhdilla, ja ensimmäinen osa varsinkin haastava, nimittäin kääntäminen ja jarruttaminen aina tuottaa kuskille jännityksen paikkoja. Kun sieltä päästään ulos, aloitetaan yksi tunnetuimpia rataosuuksia maailmassa, nimittäin Suzukan S-mutkat. Mutkasta 3 aina mutkaan 6 edestakas veivataan rattia ja testataan, onko auto balanssissa, kun ykkössektoria viedään läpi. Dunlop-mutka, vasuri ylämäkeen, tuo meidät kovavauhtiseen osuuteen ennen kahta Degner-mutkaa, mutkia 8 ja 9, josta ensimmäisen apeksi varsinkin päänvaiva yleensä kuljettajille. Ysissä myös tarkkana, tärkeä kiihdytys edessä, sillä suoran pätkä tuo meidät kohti mutka 11, mutka 10 sivuutetaan ilman ongelmia, mutta herppin yksi mahdollisista ohituspaikoista vaatii jo toimenpiteitä. Jälleen pieni hengähdystauko, kun tuodaan auto läpi mutka 12, jos sitä nyt mutkaksi voi sanoa, aika suoraviivaista toimintaa tämä on aina lusikkamutkaan asti, joka seuraavana edessä häämöttää. Kyseessä siis mutka 13, jonne seuraava jarrutus. Liian leveäksi ei saa valuttaa, nimittäin tekonurmio ulkopuolella imaisee todella helposti. Ja tärkeä ulostulo takasuoralle. Ja lähdetään niin sanotusti takaisin päin kohti maaliviivaa, mutta muutama vaaran paikka on vielä radalla edessä. 130R tunnetaan myös moottoriurheilupiireissä hienoista tilanteistaan ja profiilistaan. Ja vielä tuodaan yhteen sudenkuoppaan auto eli Casio Triangle. Sikaan, joka muodostaa kolmion tänne radan loppuosuuteen. Sen jälkeen kiihdytetään ulos ja ollaan lähdössä jo uudelle kierrokselle. Näin tässä vielä kartta tuosta Suzukan maan mainiosta radasta. Tosiaankin pituutta noin 5,5 kilometriä vähän päälle. Ja Teemu, kyllähän tämä taas auton säätämisen kannalta on äärimmäisen haastava rata, koska täällä näitä keskinopeita ja nopeita mutkia on todella paljon ja sitten muutama todella pitkä suora niin ikään niiden vastapainoksi. Kyllä, hyvin erityyppisiä mutkia myös
keskenään sisältää rata, jos mietitään tuota ykkössektoria ja S-mutkia, suuria suunnanvaihdoksia peräjälkeen. Sen jälkeen tullaan tuonne 8-9 paikkoihin, todella nopeavauhtiset, terävät apeksit ottaa siellä. Sitten tarvitaan myös sitä kääntyvyyttä hitaissa mutkissa, tuo Hairpin ja Spoon kurve tuolla 13. ja sitten vielä tuo Shikani, niin kyllä se päävaiva on jälleen kuskelle varmasti tuottanut. Ja kun miettii tämän karsintasarjankin ratoja, niin jälleen taas aivan uudenlainen koitos, kun miettii Road Americaa ja Magnicuria. Kyllä, ja tässä ehkä auton säätämisestä, jos puhutaan vielä, niin saattaa näillä isohkoilla organisaatioilla olla sellainen pienoinen etu, että jos siellä vaikka kuusi tai enemmänkin kuljettaja on testaamassa erilaisia säätöjä, niin saattaa olla huomattavasti helpompi löytää ne optimisäädöt sitten verrattuna sellaiseen, joka vaikka ajaa ilman tiimiä tässä sarjassa. Joo, kyllä siellä selvä valttikortti on, mutta ei lasketa pois näitä niin sanottuja yksityiskuljettajiakaan. Sieltä saattaa löytyä kaikenlaisia yllätyksiä vielä. Näin se on. Ja jännittävää sitten nähdä kilpailussa, että kenellä se auto kulkee suorilla parhaiten, koska siellä yleensä nuo ohitukset tapahtuu ja mutkissa taas, jos vaikka aika jossa sattuisi onnistumaan hyvin, niin mutkissa sitten voisi pitää tuota paikkaansa, jos vaikka sattuisi tuota kärjen tuntumasta lähtemään liikenteeseen. Tuttuun tyyliin aikajot ovat jo käynnissä, vajaat 8 minuuttia kuljettajilla aikaa saada kierros ajettua, ja todennäköisesti tällä tasajalla on 2 suhteellisen hidasta lämmittelykierrosta, saadaan renkaan lämpötilat optimitasolle ja sitten lähdetään ajamaan sitä nopeaa kierrosta. Kyllä vain, ja nyt kun katsotaan tällä hetkellä tuota tilannetta, tai katsotaan itse asiassa tuota esikarsinnan tilannetta eiliseltä, niin Roope Kurkipää siellä piti kovinta vauhtia, ja silloin kellotus oli 1.58.014, joten siinä tällainen benchmark-aika, joka antaa kenties osvittaa, että paljon aikaa, jossa tänään mennään. Toki esikarsinta antaa melko kapean ikkunan sen ajan suorittamiseen, joten sikäli saatetaan nähdä jopa parempaakin, riippuen toki myös radan olosuhteista. Ville Haatainen, Henri Ahonen siellä kärkikolmikossa tuolla esikarsinnassa, myös ennen Antti Ahola ja Teemu Korhonen mahtui myös upealla kierroksella tuonne top 5, joten vähän uutta verta tuonne ihan kärkipäähän. Kyllä, ja kuten tuossa alkuintrossa todettiin ja kuten viimeksi jos lähetystä katsoitte, niin tosiaankin Atte Kauppinen ei siis ole täällä mukana, ei ole Oskari Rinnekään mukana, sen verran varmoja he taitavat olla tuosta sitten omasta finaalipaikastaan. Samoin Tomi Kattila, puolustava Suomen mestari, teki Magnicurissa tuon yhden harjoittelukisan ja ei sitten ole täällä mukana, mutta monta muuta kovaa nimeä sitten kuitenkin löytyy, ja ehkä nostaisin tuosta esikarsinasta vielä esimerkiksi Ville Ivanaisen, joka on pistässä tällä hetkellä 20, eli olisi siis ensimmäinen kuljettaja, joka ei pääse tuohon finaaliin mukaan. Hän oli esikarsinassa 6, eli kovaa menoa on tämä Blue Rose Team kuljettaja esittänyt siellä. Katsotaan, onnistuiko nyt aika, jossa sitten samanlainen kierros. Joo, katsotaan mitä Ivanainen keksii. Ja toinen poiminta, vähän käänteisen tyyppinen tuolta esikarsinnasta, niin tämän hetken pistetilanteessa 5. oleva Matti Sipilä meinasi käydä kylmät esikarsinassa, nimittäin viimeinen kuljettaja, joka pääsi mukaan tähän top splittiin ja metsästämään näitä isoja pisteitä. Se olisi saattanut olla suurikin katastrofi Matille heti alkuun. Kyllä, siinä hetken aikaa toi lauata esikarsistahan siis alkoi joskus aamupäivästä ja päättyi, oliko nyt 8 illalla, ja vielä noin 7:50 Sipilällä ei vielä aikaa ollut, eli sekin meilasi senkin puolesta mennä aika lailla hilkulle. Kyllä vähän erilainen ympäristö näköjään. Kamerakulman, tai siitä päätellään ainakin vähän erilainen setuppi kuin edellisissä kinkereissä ollut. Kyllä se. Siellä on tuommoinen jakkara käytännössä tällä hetkellä käytössä ja taitaa olla tätä ei suoraveto-rattaja käytössä, mutta eiköhän silläkin pysty ajamaan. No kyllä se nyt ainakin tänne topsplittiin on miehen tuonut, ja kyllä nyt pisteet siitä, että kekseliäisyyttä löytyy ja resursseja nyt sitten käytetään hyödyksi mitä on, ja sitä kautta nyt sitten täällä Suzukassa myös taistelussa Matti siis tosiaan pisteessä 5. ja hyvä chanssi napata tänään tuo finaalipaikka sinne elokuulle. Kyllä nyt Sipilän sijoitus 15, mutta tuo on vasta nimellinen, koska hän on ajanut näitä lämmittelykierroksia tässä ja niistä aika on 2.17, eli noin 20 sekuntia se ero noihin oikeasti koviin kierroksiin. Muutama kuljettaja siellä on kovan ajan jo saanut aikaan. Tässä yksi niistä, eli Henri Ahonen tällä hetkellä kiinni paalupaikassa ajalla 1.58.190.
Ja on itse aika selkeä ero kakkoseen, kohta varmaan saadaan tuota tulosliuskaa tuohon vasemmalle puolelle ruutua niin ikään, niin sieltähän se kuin tilauksessa tulee. Eli Ahosen ja Nykäsen ero kärjessä 20, ja sitten Nykäsen ja Ollikaan se erotus olla 2-3-20 niin ikään, mutta käytännössä kolmella kuljettajalla siis vasta aika, joten kyllä tässä suuria muutoksia vielä tulee tulosliuskaan. Kyllä, vajan 4 minuutin aikana tulee vielä tapahtumaan, ja ihan mukava noteeraus Ahosella sillä kärjessä on, kun puhuttiin tuosta esikarsinan nopeimmasta ajasta. Kurkipäältä se oli 58.014 ja nyt siellä on 58.190, joten aika tasatahtiin mennään. Tässä kohtaa ihan ei allekirjoittaneella ole tietoa, minkälaiset olosuhteet siellä eilen on ollut radan puolesta, mutta ainakin suht samoilla sekuntiluvuilla mennään samalla, kun Haatainen pistää itsensä sinne kärkeen. Ennen Tähtelää. Arkku Tanssissa Haatainen hetken aikaa saa nauttia paalupaikasta, mutta sitten Tuomas Tähtelä tulee ja no, pysytään vielä tuolla 1.58 puolella, eli ei saada sinne 1.57 puolelle vietyä kierrosaikaa. Se siellä täällä kovin hitaalta näyttää tämä JJ Nylanderin vauhti ja tuossa selityskin, siellä on vielä lämmittelykierros menossa. Kyllä, tästä sitten vasta lähdössä tuolle totiselle yritykselle kaiketi, samalla kun tuo tuloslista elää, niin kuin näkyy tuossa ruudussa, ja tällä hetkellä top 4 on kymmenyksen sisällä sinne myös Alander ja Seppänen ovat nyt sitten itsensä kiilanneet tuonne top 4, eikä kyllä Ahonenkaan ole kaukana 1.5 kymmenystä siellä sijalla 5 tällä hetkellä, ja kuten näkyy, niin ne erot todella pieniä, aina ihan tuonne 18, top 18 tällä hetkellä 0.5 sekunnin sisällä, joten ihan pienillä senttipeleillä mutkissa voi tällä hetkellä voittaa. Kyllä, mutta niin katoavaista on maine ja kunnia, eli tuota Kurkipää, joka oli esikarsina nopein tällä hetkellä siellä 10 vasta, eli pienestä on kiinni. Se ei vaadi kuin yhden pienen virheen, että kierros vähän epäonnistuu ja sen virheen ei välttämättä tarvitse edes tulla tuolla nopealla kierroksella, vaan riittää, että se lämmittelykierros tai se toinen lämmittelykierros ei sitten onnistu riittävällä tavalla ja sitten auton jarrut tai renkaiden lämpötilat eivät ole sitten parhaassa mahdollisessa iskussa. Katsotaan, miten Nylanderin kierros onnistuu. Vähän ehkä semmoista, en nyt sano, että haparointia, mutta ei nyt aivan optimilinjalla näytä menevä. Joo, en sano, että on liian varovainen, mutta tuntuu, että vähän varoo vielä ja kenties hakee sitten ennemmin sellaista pankkikierrosta, mutta toki verot on näin pieniä, niin pitäisi kyllä täräyttää se, mitä sieltä lähtee, samoin kuin Jesse Telkkälä on heittänyt itsensä tonne kärkipaikalle, että vieläkin pysytään 58 puolella. 1.58.014 on nyt sitten tämänhetkinen kärkiaika, samalla kun Nylanner tulee nyt sitten tänne lusikkamutkaan ja ihan mukavasti se näyttää, mutta eikö olekin vähän Kalle varovaisen olosta, että kenties ei haluta ottaa sitä riskiä nyt. Joo, ja toki kun se tulosliuskaa kahtelen tässä vähän enempi, niin siellä kuitenkin noin 7 kuljettaja on, jolla ei sitten lopulta järkevää aikaa tullut ollenkaan, eli tässä niin kuin hyvällä kerroksella Nylander nousee lähestulkoon tuonne siellä 32-33 niin kuin automaattisesti, eli ehkä tässä sitten kuitenkin on jonkinlainen pankkikierros, mutta voi olla, että tämä taas näyttää hitaalta, mutta onkin nopea, aivan pian se selviää, että mikä kierrosaika sieltä tulee. Kyllä, ja Suzukalle tyypillisen tyyliin aikakierros leikataan aina tuo ihan sisämutkaan tuo viimeinen, mutka 17, ja mitä sieltä tulee Nylanderille 33, ja näyttää sijoitus, joten ei nyt ihan kärkipäähän irtoa tällä kertaa aikaa jossa, mutta toki pisteet jaetaan vasta kilpailussa. Kyllä, ja ero kärkeen alle sekunti, eli ei se nyt sitten kovin hidas kuitenkaan ollut. Ei toki, mutta sitten pikkuhiljaa ensimmäisen kilpailulähdön lähtöjärjestystä. Jesse Telkkälä ottaa lopulta paalupaikan ja parantaa 1/1000 tuosta Roope Kurkipään esikarsinan ajasta ja nappaa paalupaikan ajalla 1.58.013. Liian kauas ei jää Tuomas Tähtälä siihen eturiviin viereen, nimittäin 22.000 merkkaa nyt sitten eron ykkösen ja kakkosen välillä. Eikä ne erot siitä oikeastaan hirveästi suurene sitten täällä toisessakaan rivissä. Valtteri Alander 55.000 kärjestä ja sija 3. Teemu Korhonen on jäänyt sitten jo kokonaisen kymmenyksen vähän päälle, että siinä on sitten jo aimo harppaus. No ei vaineskaan pieniä eroja edelleenkin, mutta ruutu 4 siis Korhoselle. Haatainen hetken aikaa oli kärjessä, aika ajon aikana jää 5000 sitten Korhosesta, joten todella millipeliä. Ja Pekka Seppänenkin roimat 14000 sitten Haataisesta ruudussa 6. Ja seuraavasta rivistä löytyy sitten ensimmäinen Black Star Racing kuljettaja, eli Henri Ahonen numerolla 110, ja hän päihittää
yli 200 Antti Aholan, joka löytyy sitten ruudusta 8. Ja heidän peräänsä sitten top 10 täydentävät vielä Mikko Niittymäki sekä Antti Pihla. Ja vihdoinkin saadaan myös havunvärejä tänne kärkikymmenikköön. Havutiimillä on kyllä tämä karsintasarja ehkä mennyt vähän sille alavireisissä merkeissä. Heidän peräänsä sitten löytyy ruudusta 11 ja 12 Roope Kurkipää sekä Eero Anttila. Kyllä vain, eli ensikarsinnan ykkönen Roope Kurkipää siis ei nyt sitten top 10 mahtunut, joten siinä nähdään, että se ei kaikkia tarkoita, vaikka siellä se kärkiaika olisikin. Matti Sipilä tosiaan aivan veitsen terällä oli ensikarsinnassa, pääsi viimeisenä mukaan tähän top splittiin, ja nyt sitten lähtöruutu 13, joten parannus siinä mielessä. Saa vieränsä Ville Iivanaisen Blue Rose-tiimin autolla, ja mennään eteenpäin. Järjestyksessä Topi Kortenniemi, yksi näitä ihan kärkipaan kuljettajia pistetilanteen mielessä. Hän 7. tällä hetkellä pisteissä. Lassi Juurinen 8. pisteessä tällä hetkellä, tulee siihen hänen vieressä. Heidän peränsä sitten lisää Blackstarin kuljettaja, eli Atte Nykänen numero 55. Ja hän saa rinnalle sitten Jussi Katajan. Ja ilahduttavasti on myös näitä eri automerkkejä. Eri automerkkiä taas täällä mukana, eli missä nimessä yksi auto ei näytä dominoivalta. Teemu Toikka numero 46 löytyy ruudusta 19 ja hänen rinnaltaan sitten Ilari Lammin sivu. Ja heidän peräänsä sitten ruudusta 21 Ville Pennanen ja Arttu Hankonen 21. Oliko se numerolla 21? Kyllä, ruutu 22. Ruudussa 23 sitten Jeremi Östring jälleen Alastaron väriä. Siellä saa vieränsä Vili Hakalan. Siihen ruutuun 24 sitten. 60 kärjestä vähän päälle. Herrojen välillä se hurjat 5000. Veti Veliin sitten heidän peräänsä. Iiro Kauppinen siitä hänen rinnaltaan. Molemmat BMW valinneet sitten tähän viimeiseen koitokseen karsintasarjassa. Aleksi Elomaa. Kenties vähän yllättäen ei se paras X-Racer-kuljettaja nyt sitten aikaa, jossa ole. On vasta sanotaan näin, että ruudussa 27. Jukka-Pekka Ollikainen siihen hänen viereensä. Tässä kohtaa puhutaan jo 80 erosta kärkeen. Ja vielä 30 mahtuu Henri Salmeen havulta sekä Henri Mäkilä Ferrarillaan siihen ruutuun 30. Heidän perästään sitten Mersua Joni Katila numero 91 ja Jukka-Matti Kuisma hänen rinnallaan. Ja sitten tosiaankin Jason Ylader, jonka kierros tuossa nähtiin aika loppuvaiheessa, löytyy sitten heidän perästään ennen Timo Puustista BRT:n kuljettaja tuolla Porschellaan. Vielä muutama kuljettaja jäljellä, Teemu Myllykangas ruudussa 35 ja Markus Komulainen hänen rinnallaan 36. Kim Eriksson vasta 37 ja Jesse Iiliaho niin ikään vasta täällä häntä päässä ja Vesa Siirilä sekä Henri Pihlaikko täydentävät tämän 40 kuljettajan katraan. Ja sitten siirrytäänkin jo suoraan kilpailun starttitunnelmiin. Lyhyt on tämä lämmittelykierros. Turva-auto poistuu jo edestä ja siellä Telkkälä tähtelä kärkiparivaljakko eturivissä on kohta valmis lähtemään kohti Susukan ensimmäistä kaaretta. Ja lähtö tapahtuikin itse saman tien. Telkkälä päättää, että painetaan kaasua oikein kunnolla ja oikein ajoissa. Ja sen näkyy, niin pääsee hyvin tuolta palupaikalta ottamaan ykköspaikan. On valitsemaan täysin rauhassa ajolina tuonne ensimmäisen kaartaisen, mutta taipalaan sitten tullaan. Kaksi rinnan tullaan, ehkä kolme rinnan. Miten selvitään? Ensimmäinen kaare on kuitenkin todella haastava. Myös toinen mutka tulee siihen sitten heti perään, joten täytyy kuljettajan jarruttaa tuolla mutkan aikana. Ja nätisti selvitään ainakin kärjen osalta, eipä siellä taimpanakaan ainakaan suurempaa katastrofia näytä olevan, eli siisti startti, Telkkälä tähtelä parivaljakko vie tällä hetkellä Letka Alander Korhonen sitten ennen perässä, ja siinä Seppänen sekä Haattanen taisivat juuri vaihtaa paikkaansa. Muutamia sijoituksen vaihtoja tosiaankin siellä keskipakassakin näkyy, mutta Teemu, siisti startti, täytyy sanoa, että olen ehkä hieman yllättynyt jopa. Vähän joo yllätys, mutta tervetullut sellainen, varsinkin tuon Magnikuurin kolistelun jälkeen. Siellä saatiin niitä kolareita mielestäni jo ihan tarpeeksi, joten ei haittaa yhtään. Seuraava vaaran paikka tulee jo. No, olin sanomassa, että mutka 11, mutta saatiin tänne Degneriin jo sitten vähän toimintaan. Se on yksi verteen auto, se on Timo Puustinen, joka joutuu sitten hakemaan vauhtia tuolta Letka Hänniltä, mutta aika pieneltä tilanteelta onneksi vaikutti. Ja katsotaan, miten nyt tämä herppi niin sitten sujuu. Pientä hämminkiä siellä on three wideja ainakin autojen puolesta, ja tämä jatkuu. Tämä tulee jatkumaan ihan tuonne spooniin asti, ja katsotaan sitten, että kellä riittää rohkeus. Nimittäin nyt näyttää todella hurjalta. Kyllä, siinä mennään kolmerinan parissakin erä rivissä, ja no,
lopulta sitten auto kuitenkin löytävät se oma paikkansa tuosta ennen lusikkamutkaan tultaessa. Tämä pitkä vasemmalle taittava kaari, joka joissain ratakartoissa on yhtenä mutkana ja joissain ratakartoissa kaksi mutkaa. Eli tässä taittaa iRacing-simulaatio pelissä olla yhteensä 17 mutkaa ja jossain muissa lähteissä sitten 18 mutkaa tällä radalla, mutta se on ehkä sivusekka, seurataan miten kuljettajat nyt taittavat sitten seuraavan kaarteeseen. 130 R, huippu nopea vasuri. Tämä ei missään nimessä ehkä se normaali ohituspaikka ole, mutta sen jälkeen sitten löytyy shikaani samalla, kun yksi kuljettaja menettää autonsa hallinnan ja syöksyy sinne kaiteeseen asti ja jotenkin sitten auto kuitenkin suorana ja menee sitten, se on kattila, voi harmin paikka. Takaripusto siellä. Kyllä varmaan eturipustuskin rikki ja kyllä se katilan kilpailu on pilalla. Kyllä, oli juuri sanomassa sitä, että kuljettajat puhui tuolla Discordissa esimerkiksi, että sai niitä hyviä kierroksia pilattua siihen 130 R kanttiin ja näinkö siitä lähti juuri siitä kanttarilta tuo katilankin tilanne ja kyllä se takarengas sen verran solmuun meni, näytti ihan sieltä uudelta, onko nyt sitten Hyundain uusi innovaatio, kun esittelivät sen, että auton renkaat pystyy kääntymään 90 astetta näissä uusimmissa seuraavissa malleissa, mutta tuo nyt ei varmasti ollut tarkoitus tuohon Mersuun tällä kertaa saada tällaista ominaisuutta, mutta siinä nyt sitten Katilan ensimmäinen lähtö aikamoisesti pipariksi saman tien. Kyllä innovatiivinen rapukävely oli löydetty sieltä. Kärjessä siis Telkkälä, Tähtälä, Alander, Korhonen, nelikko. Sijoitukset ovat pysyneet samana tässä kilpailun ajan. Katsotaan sitten seuraavien mutkien ja kierrosten aikana, pystyykö Tähtälä, Alander, Korhonen haastamaan Telkkälä tällä hetkellä. Kärki kaksikoero on jo lähestulkoon sekuntia, sehän näissäkin muissa on yllättävänkin iso ero. Kyllä Telkkälällä hyvä asetelma tässä kohtaa, pääsee rakentamaan tätä ensimmäistä starttia, kun selvisi tuon lähdön ilman mitään hämminkiä ja katsotaan sitten pystyykö Tähtälä siinä haastamaan. Tässä nähdään tuo katilan tilanne ja ei ole se sisäkantti, mikä koituu kohtaloksi, vaan se on se ulkokantti, mistä sitten lähtee perä irti ja sitten haetaan seinästä kaikenlaista rompetta mukaan ja käydään laittamassa tosiaan ne renkaatkin uusiin kulmiin. Siinä näkyykin se vasen takarengas osoittelee vähän sinne, minne sen ei kenties pitäisi. Kyllä, mutta aika hyvä tuuri tuossa kävi, että katila ei sitten ketään muuta kolannut mukaansa, koska tuo auto kuitenkin pomppasi takaisin tuohon radalle aika vauhdilla ja siinä olisi helposti saattanut muutapakin kuljettaja sitten jäädä tuohon samaan läjään mukaan. Kyllä, ehdottomasti näin. Kilpailun nopein kierros Antti Aulalle tällä hetkellä. Aula ei kuitenkaan ihan tuolla kärjessä ole, vaan siellä seitsemällä. Siellä ehkä mukava imu sitten hänelle tuolla kierroksella tullut, joten ehdottomasti sieltä seitsemän vielä pystyy nousemaan. Kyllä, ja puhuttiin niissä setupeista, että jos joku on valinnut sen mutkapainotteisen auton, niin varmasti se drafti auttaa vielä enemmän. Sitten kun tiedetään, että auto kulkee mutkissa, mutta kenties suorilla tarvii vähän avustusta, niin voi olla siitäkin kyse, mutta en varmaksi mennä sanomaan. Siinä oli äsken veti Velinillä hieno ohitus sinne Casio Triangeliin ja täällä on sitten vähän muuta tiukkaa tilannetta täällä takalla. Siinä on Iiro Kauppinen siellä 31, siinä on hyvä pakka, siinä on hänen edellä Teemu Myllykangas. Onko Teemu Myllykangas? Kyllä, Myllykangas on joo, siellä letkä ensimmäisenä, kyllä. Kyllä, siinä on myöskin sitten, onko J.P. Ollikaista myös siinä seuraavassa letkassa sitten. Vähän heittää omaa lifetimingi tällä hetkellä, en mene varmaksi sanomaan. Joo, Myllykangas on itse taas tekemässä näitä sipilöitä, eli hän on noussut 7 sijoitusta tämän startin aikana, ja varmaan mieli tekisi nousta vielä varmaan toiset samanmoiset lähemmäs tuota kohti kärki 20 tällä hetkellä Myllykangassa siellä 28 vasta. Kyllä tässä sitten Sipilä itse kuvissa jahtaa siinä Ville Iivanaista BRT-autolla. Puhutaan sijoista 13-14. Sipilä on yhden sijoituksen tullut alas tuosta aikaa, josta ja Iivanainen sitten vastaavasti ottanut yhden päänahan. Ja siinä heidän edellään sitten Eero Anttila siellä 12. Tullaan tänne vähän edemmäs kärkipakan taisteluun. Siinä nyt sitten puhutaan sijoista 2 ja 3. Ja Valtteri Alander jahtaa siinä Tuomas Tähtelää. Ja Telkkälä siitä tältä kaksikolta on jo vähän päässyt karkuun ja pääsee tosiaan rakentamaan ihan omaan tahtiin tätä erää. Kyllä, ero siis 1,2-1,3 sekuntia kärki kaksikon välillä, eli se alkaa olemaan jo semmoinen etäisyys, että siinä Tähtelä ei juurikaan minkälaista imuapua enää
telkkällä autosta saa, ja enemmänkin joutuu sitten katselemaan peileihin. Toki kuten tästä kuskikamerasta hyvin näkyy, niin eipä siinä paljon katset tuolla niin kuin taustapeilissä käy. Seurataan rataa varsinkin näissä S-mutkissa, niin ei täällä missään nimessä ohitse tulla, vaikka miten paljon nopeampi auto olisi takaa, mutta tällä hetkellä kyllä näyttää siltä, että Tähtelä tässä on aikalaisena tulppana sekä Alantarille että Korhoselle, että no kyllä siellä Seppänen, Haattainen, ehkä Aholakin ovat liittymässä hiljalleen tähän letkaan. Joo, kyllä Alanderin Bemari ainakin sen verran paremmin jiirissä noissa S-sissä ja Dunlopissa, ja näyttää olevan näissä Degner-mutkissakin sen verran parempi vauhti, että saatetaan nähdä jopa ohitusyritys tähän mutka 11 herppi, niin katsotaan mitä Valtteri tekee tuossa kolmas paikalla. Päättää nyt sitten jättää vielä tekemättä ja hakee kenties parempia eksittejä, mutta aika hyvin pääsee myös Tähtelä tällä kertaa sieltä ulos, ja Alanderin täytyy myös muistaa, että siellä on Korhonen, Seppänen, Haattainen myös erittäin lähellä ja muitakin seuraavia haastoja, Ahola ja Ahonen myös samassa letkassa vielä, joten mitään yltiöpäistä ei kannata kokeilla ihan heti alkuun, kuitenkin aikaa on rakentaa tuo ohitus. Joo, Alanderin siinä ehkä tuon neulonsilmän teki jonkinlaisen semmoisen hämyyn, ja sitten kuitenkin itsekin seurasi sitä hämyä, että ei keskittynyt täysin siihen hyvän ulostulon saamiseen tuolta kaarteesta. Katsotaan sitten, mitenkä seuraavaksi tapahtuu, samalla kun tässä näkyy sitten Niiro Kauppisen tilannetta, ja sehän on tuttu mutka 130R taas lähestymässä. Kyllä, ja onko ulkokantti aika... Sehän se. Carbon kopia. Nyt saa siinä, onko Komulainen, taitaa olla Markus Komulainen, kun saa siinä myös vähän kipeää ottaa sitä kontaktia, mutta muut onnistuu ainakin onneksi välttämään tilanteen, ja sen jälkeen kun letka on mennyt ohi, niin Kauppinen sitten korjailee menosuunnan oikeaksi. Alanner ei päässyt tekemään taaskaan mitään tuonne viimeiseen sikaan, niin on edelleen kolmantena, mutta niin kuin näkyy, niin hero on erittäin pieni ja pystyy vähän kelaamaan tuossa pääsuoralla, ja todella kovalla vauhdilla tulee Tähtelään verrattuna tämän ykkös-kakkosmutkayhdistelmä. Kyllä näytti tuossa suoran päässäkin olevan hieman enempi vauhtia, mutta ehkä Tähtelän Lamborghini sitten lähtee noista muutamasta hitaasta kaartesta sen verran paremmin kiihtymään kuin tuo Bemari, että siinä saa sitten sen riittävän kymmenyksen tai kahden eroon, mutta kyllä tämä ohitus niin kuin leijuu ilmassa, että sen verran on nopealta tuo Alanderin meno tällä hetkellä näyttää. Kyllä joo, ja Valtteri myös tiedostaa varmasti sen, että nämä pisteet, kun tässä pitää alkaa miettiä myös tätä isoa kuvaa, tämä on viimeinen karsinta-ilta, niin Valtteri kuitenkin on pisteissä tällä hetkellä neljäntenä. Tämmöinen kolmas paikka todella hyvää tekee hänelle ja vankistaa vaan sitä finaalipaikkaa, joka on kyllä hyvällä todennäköisyydellä tänään tulossa, jos vaan hölmöilyltä vältytä. Kyllä, ja semmoinen hyvin epätoivoinen ohitusyritys niin todennäköisesti johtaisi sitten jonkinlaiseen rangaistukseenkin sen lisäksi, että auto mahdollisesti siinä vaurioituisi, joten ei missään nimessä mitään typerää kannata lähteä tekemään, mutta tuolta kilpakuljettajat ovat kilpakuljettajia, jos siinä edellä on hieman hitaampi auto, niin totta kai sitä yritetään ohitse sitten. Joo, kyllä, että jos nyt tulee mieleen se, että verrataan esimerkiksi Matti Sipilään. Matti Sipilä on ollut koko karsintasarjan kaikenlaisissa tilanteissa, on joutunut tekemään paljon ohituksia. Mutta sitten on ollut myös tuomariston haavissa siellä, ja tästä syystä hän on esimerkiksi Valtteri Alanderin takana, että Alander on ajanut kenties vähän sellaista sleeper-karsintasarjaa, että on ollut siellä hyvin mukana, mutta pysynyt kameroilta pois, ja se näkyy sitten tuloksissa usein positiivisena juttuna. Ja samalta kun leikataan Alex Elomaha, niin siellä Valtteri Alander on yrittämässä tällä hetkellä ohitusyritystä tuolla Chicanissa, mutta näköjään ei siinä sitten onnistu. Ja se on onko kurkipää, kun lähtee irti? Kyllä, seuraava uhri, mutta saako muuten kurki? Saakin pelastettu auton tuolta seinältä, ja siellä Tähtelä ja Alander tällä hetkellä menossa rinnakkain kohti ensimmäistä kaaretta, ja ilmeisesti hoitus saadaan juurikin hoidettua, ja näin kun päästään kuviin, niin Valtteri Alander on siirtynyt ohitse, ja Tähtelä jättää sisäreunan sen verran auki, että sieltä Teemu Korhonenkin on tunkemassa samaan rakoon, ja ulkokautta sitten tähän kolmanteen kaarteen saa suoritettua ohituksen loppuun, eli näin se korkki sitten aukasi, Tuomas Tähtelä tippuu siitä, ja saman tien kun pienen pieni mahdollisuus siinä oli, niin Pekka Seppänen tunkee niin ikään sinne, ja onkohan siinä sitten Haatainen Ahola niin ikään haistamassa verta ja tunkemassa sitten viimeistään tuolla neulasilmässä ohitse. Joo, siinä oli Pekka Seppänen kuin imurikauppias konsana ja jalka oven väliin ja sinne vaan samaan rööriin sitten, mutta Tähtelä ei myöskään luovuta mun Degnerin ulkopuolelle. En lähtisi itse kokeilemaan, eikä myöskään lähde Tuomas Tähtelä nyt sitten tällä kertaa, mutta nyt täytyy olla tarkkana, että saa ton groovin takas päälle, nimittäin siellä on myös Haatainen tosiaan haastamassa, ja niin kuin näkyy, niin toi letka jatkuu todella pitkälle, että nyt kun aloittaa tollasen trendin, niin voi löytää itsensä vaikka 15 kohta. Joo, se letka jatkuu käytännössä tuonne siellä 20 tai jotain asti, eli hyvin monta kuljettajaa siellä on, no taitaa olla Lari Lammisen voi olla viimeinen kuljettaja tuossa letkassa silleen suht
suht tappituntumalla samalla, kun se alataan tänne keskipaikkaan ja Aneksi Elomaan seikkailuihin. Ei mut Oikalla on niinkään jotain pientä ohjelmaa tällä hetkellä. Toikka on tippunut yhteensä 5 sijoitusta, eli siellä on jokinlainen virhe varmaan käynyt tuossa ensimmäisellä sektorilla. Ja itse asiassa kun tässä varmaan kohta nähdään tarkemmin, niin siellä on auton perässä pientä vauriota, eli onkaan siellä sitten osuma käynyt. Katsotaan, ei tarvitse salapoliisityötä tehdä, nimittäin tässä nähdään sitten tuo tilanne, eli tullaan tuolta kympistä tuonne 11 herppiniin, veeti veliin siinä takana ja no, usu sinne takakulmaan ja no, siinä sitten näkyy tulos ja tässä tultiinkin livekuviin äsken mukaan, siinä Elomaakin pääsi ohi ja no on tärkeitä ohituksia esimerkiksi Elomaalle, hän on pisteessä 11, että vähän siellä vaaravyöhykkeellä vielä kun mietitään noita. Aha, no nyt on sitten tapahtunut. Se on J.P. Ollikainen, sieltä taisi olla Markus Komulainen myös, ja nyt on romua isosti radalla. Siinä on Ollikainen pahasti keskellä tuota väylää, onneksi esentää ajolinjalla, ja katsotaan, koitetaan kaivaa tostakin uusinta. Näytti semirajulta tilanteella, ja siinä on myös Kim Eriksson, ja auto ei kovin hyvältä näytä. Tämä on kyllä Erikssonille aikamoisen paha paikka, sillä nyt tulee huonot pisteet tästä kilpailusta, mutta olen ehkä eri mieltä, että kyllä se auto minun mielestä oli aika lailla keskellä tuota ajolinjaa tuolle, kuten näkyy, niin eipä se Erikssonin auto, ei se mene minnekään ja tämä kilpailu jää kesken. Harvin paikka. Kyllä, ja Kim Eriksson myös näitä tiukan paikan miehiä, jos mietitään pistetilannetta 14. Ja hän ei ole todellakaan turvassa, että esimerkiksi sinne P20 pisteissä on tällä hetkellä kaulaa vaan 50 pistettä, että se on tämä nollatulos tuo nyt kyllä ikäviä juttuja Erikssonille ja tosi paljon paineita tuohon toiseen lähtöön. Kyllä, ohjaaja siellä kohtapuoleen kaivelee sitten uusinta, että mitä siinä oikein kävikään, mutta kilpailussa vielä reilut 10 minuuttia jäljellä, Telkkälä johtaa Alander toisena ja Korhonen täydentää siis tuon kärki kolmikon. Katsotaan, onko siellä tällä hetkellä tiukkoja taistelua sitten sen korkin aukeamisen jälkeen, mutta kyllä siellä Tuomas Tähtilä edelleen siellä on 5 taittaa ihan nätisti, eli siinä ei Antti Aholla tai umpalit sitten päässeet enää tuota tilannetta hyödyntämään. Ja tässä tulee sitten uusintana, ja tällä kertaa ei lähtenyt kanttarista, vaan lähti ehkä jo sinne sisään kääntäessä, ja pitkään Ollikainen yritti pysytellä tai pitää tuota autoa hallinnassa, mutta ei siinä onnistunut, ja keskelle rataa, ja eipä siinä takana tulee vielä juuri ole sitten mahdollista, kun ajat täysillä päälle. No joo, oli kyllä kaikilla todella epäonninen tilanne. J.P. Ollikaiselle pisteet siitä, että yritti pelastaa ton tilanteen, mutta aivan ei nyt sitten riittänyt tuo, ja nyt sitten kärsi sitten pari muutakin, mutta niin se vaan pitää yrittää näissä tilanteissa kopata viimeiseen asti, mutta kovasti se vaan hakee. Ei tunnu pitoa löytyvä uudestaan oikein mistään, ja sitten tullaankin päälle ja oikein kunnolla. Kyllä, 1 osuma ja 2 osuma ja sitten ihmetellään, että näin kävi tällä kertaa. Siellä on muuten Pekka Seppänen, paikalla 4, ehdottomasti parasta Seppästä tähän karsintasarjaan ja on tekemässä kyllä itselleen todella isoa palvelusta, nimittäin on pisteessä tällä hetkellä siellä 24 ja tämä nelospaikka kyllä siivittäisi hänet todella korkealla ja kohti finaalipaikka mahdollisuuksia ainakin todella vahvasti ennen tuota viimeistä lähtöä tänään. Kyllä, mielenkiintoista nähdä, mikä Seppäsen vauhti sitten lopulta riittää, mutta kuten sanoit, niin ehdottomasti parasta esitystä tähän mennessä. Ja ei nyt lähdetä tarkkoja pistespekulaatioita vielä tässä vaiheessa heittämään, mutta tälleen pisteskaalalla sanotaanko, että voittaja saa 200 pistettä, eli jos pisteero on 10 pisteitä, niin ihan mitä tahansa tässä vielä voi tapahtua, sanottaisiko sijasta 10 sijaan 30, ja kun 19 kartasarja parasta etenee sinne finaaliin, niin tässä kyllä voi tapahtua vielä aivan mitä tahansa. Joo, ehdottomasti, ja kun muistetaan, että ainoastaan Oskari Rinne ja toki hallitseva mestari Katila finaalipaikan on tässä kohtaa varmistanut, niin siellä voi tapahtua esimerkiksi se, että Atte Kauppisen puuttuminen saattaa vielä koitua kohtaloksi. Okei, se on epätodennäköistä, miehellä kuitenkin 611 pistettä, ja tällä hetkellä esimerkiksi 20. oleva Ville Iivanainen 348 pistettä, niin onhan siinä iso ero, mutta kaikki toki edelleen matemaattisesti mahdollista. Kyllä, ja aika epätodennäköistä toki. Ja sitten Arttu Hankonen uviin uusinnassa ensimmäinen kaari, ja taisi siinä pikkasen osua kanttariin, ja no, siitä auton peräalta, ja takana on pientä liikenneruuhkan poikasta, kun ei tiedetä, että mennäänkö sisäpuolelta ohitse vai ulkopuolelta ohitse. Nyt muuten tapahtuu Matti Sipilälle tapahtuu jotain putoa tuolla tulosluettelossa ainakin omien silmieni mukaan nyt todella rajusti, onko sitten viimeisessä shikanissa tapahtunut vai onko kenties 130 nyt sitten tuottanut taas yhden uhrin?
veikkaan, että se on 130 R jälleen kerran, ja olisiko se sitten se ulkokanttari taas tällä kertaa? No katsotaan kohta, jos saadaan uusinta, mutta mies putoaa siellä 29, 16 sijaa aikaa, josta takapakkia hän oli siellä kympinkärjen tuntumassa, ja nyt on pahoja paikkoja Matille, hän siis pisteessä viidentenä, mutta ei ole varaa tämmöiseen nyt enää. Ei todellakaan, tässä näkyy uusintaa tästä, mitä Sipilälle oikein kävikään. Siellä taitaa toki myös pienoisia yhteisongelmia olla, kuten näkyy auto vähän hyppi, ja no siellä se tuttu ulkokanttara, ja aika hyvin saa auton kuitenkin pysäytettyä, että se lähti sen verran kulmassa tai niin kuin suorassa kulmassa etenemään, että ei mennyt tuonne kaiteeseen asti, ja saakin auton veksattua vielä sitten menosuuntaan, ja homma jatkuu ilmeisen ehjällä autolla, mutta kuten sanoit, niin sijoitus on sitten saman tien tippui merkittävästi. Sillä Sipilä edellä tällä hetkellä Jesse Hiiliaho sekä Henri Pihlaikko, he ovat taas kaksi kilpailun hyvää nousia, eli Pihlaikko nousi 12 sijoitusta ylöspäin ja Hiiliaho 11. Kyllä, Hiiliaho tarvitseekin tuota nousua, nimittäin hän myös pisteessä 9 tällä hetkellä kiinni finaalipaikassa, mutta toi tämänhetkinen sijoitus, se ei kovin hyvää palvelusta tule hänelle tekemään, jos mietitään noita lopullisia pisteitä, mutta katsotaan niitä sitten tarkemmin lähdön jälkeen, kun saadaan niitä päivitettyä. Topi Kortenniemi myös mainitsi jo aikaisemmin, hän siellä top 7 pisteessä tällä hetkellä 14, sieltä ihan ok pisteet tulossa, mutta parempaakin olisi varmaan hakusessa ja on kovassa taistelussa siinä myös tällä hetkellä, niin kuin kuvista näkyy, samalla kuin Arttu Hankosen vastoinkäymiset jatkuu. Sehän on lusikka mutka sitten tällä kertaa, siellä ei hirveästi ajovirheitä olekaan vielä näkynyt, eli jokaisessa mutkassa kyllä. Tai kuljettajat osoittavat sen, että jokaisessa mutkassa tällä Suzuka-radalla kyllä vaara vaan, niin sen verran kovaa täällä mennään. Ja kyseessä on ikivanha kilparata, ja tämä on paikoin varsin kapea. Tämä lähtösuora toki on leveä kuin mikään, mutta muuten sitten ei täällä kovin montaa metriä leveyttä tällä radalla olla. Ja sekin tietenkin johtaa siihen, että sitten pyritään käyttämään joka ikinen sentti tuosta radasta hyödykseen, ja helposti sitten johtaa pieniin ajovirheisiin, joilla on sitten tuhoisat seuraukset. Joo, ja täällä radalla suositaan. Okei, ykkössektori on vähän tällainen vähän katoava laji, eli tällaista perinteikkäämpää moottoriurheilu- tai moottorirataa tuota ympäristöä, että siellä käytetään noita hiekkaesteitä, mutta sitten tuo loppuosa, siellä suositaan tosi paljon tuota astroturfia, tuota tekonurmia, se on todella liukasta, niin kuin on nyt nähty 130 R, se kantti on todella liukas, mutta sitten myös tuo spuunin ulkopuolella tuo tekonurmi, ja esimerkiksi tässä Degnerissä, niin se on todella kova sudenkuoppa välillä, kun menet vähänkin väärässä kulmassa sen päällä. Kyllä tässä kamerassa näkyy juuri oikein hyvin, että miten tuolta toisesta dekkereistä lähdettiin sitä autot aivan suorassa linjassa eteenpäin. Jos siihen tulee hieman latikaisessa, niin todennäköisesti auton perä lähtee alta, ja jos ei mene seinille asti, niin se ei missään nimessä sitten kuitenkaan loppujen lopuksi ole se nopein tapa edetä kovinkaan isossa sladissa. Kuvissa numero 107, Ville Iivanainen, Blue Rose Teamin Porsche-kuljettaja. Siinä kahden kovan luun välissä, eli edellä Antti Pihla ja takana Eero Anttila. Ja vähän on semmoinen odottava tunnelma tässä kolmikossa, eli eteenpäin on se parikymmenystä ja taaksepäin parikymmenystä, eli ei avain semmoinen ohitusetäisyys, mutta katsotaan sitten, kun tullaan tuonne viimeisen sikaanin, kunhan selvitään tuosta 130 R:stä ensin, että päästäänkö siellä ohitse samalla, kun ohjaaja poimii taas Teemu Toikan hetkisesti aikaa kuviin. Nyt tois siinä Kortenniemellä tilannetta, tullaan tänne Casio Triangleen nyt sitten jälleen kerran, mutta hyvin pitää ton sisälinjaa, sieltä ei pääse yllättämään takaa nyt sitten Lassi Juurinen, vaikka vähän koittaa härnätä, ja siellä on myös katsomassa tosiaan Atte Nykänen tilannetta, että josko hän sitten kolmantena kaverina hyötyisi, niin kuin usein nähdään näissä, mitä tekee nyt sitten Juurinen tähän ykkösmutkaan, lähtee kokeilemaan sinne rinnalle, ja tää on todella rohkea ja hyvin pystyy hallitsemaan, pysyy tuolla sisälinjalla, ei valu kaveria kylkeä, vielä tullaan rintarinna ulos ja nyt aloitetaan sitten pieni koskettelu siinä sivuttaissuunnassa ja Nykänen ihmettelee, että mitä täällä tapahtuu, pääsisi kuittaamaan, mutta vielä säilyy sijoitukset samalla tavalla. Todella hyvää taistelua, juuri sieltä semmoinen opportunistinen ohitusyritys siinä, mutta Kortenniemi saakin roikuttua tuolla ulkopuolella ja pidettyä sijoituksen ja täydet pisteet kyllä molemmille kuljettajille, että tuo ei päättynyt kolari. Ainakaan joo, vielä. Kyllä. Koputetaan puuta. Joo, koska kuten näkyy, niin tilanne jatkuu. Kyllä, siellä mietittiin Degnerin jo pientä muovia ja sitä ei täältä selostamasta ainakaan allekirjoittanut. Suosittelen, mutta en myöskään kiellä, jos nyt siltä sattuu tuntumaan, mutta nyt sitten juuri ne häviää tuon seurauksena exitissä eikä pääse kokeilemaan esimerkiksi tänne Herppiniin. Ja nyt hetkeksi taas vähän rauhoittu, mutta katsotaan sitten, kun herrat lähtee seuraavan kerran jälleen tuolta
spoonista ulos, että kuinka lähellä ollaan. Ja kyllä sieltä takaa lähestyy sitten myös X-Racer-väri, ja sieltä on Ville Pennanen myöskin hiipimässä tähän samoihin kuviin, ja hän vetää myös sitten Illari Lammin sivua perässään samaan taisteluun. Joo, ei siinä tarvitse, kun kuten näkyy, niin pari mutkaa ajaa rinta rinnalle samaan tien. Sitten molempien kuljettajien vauhti hidastuu, ja sieltä takaa sitten tullaan. Takaa tullaan kärkkymään, ja kylläpä leveällä linjalla lähtee Lassi Juurinen tuosta lusikkamutkasta ulos. Nyt on pakko yrittää tehdä jonkinlaista ohitusta, kuten näkyy kellossa enää reilut 3 minuuttia jäljelle, ja Juurille lähtee 130 R sisäpuolelle, pääsee rinnalle ja pääsee ohitse. Ai. Ja Korteniemi samalta sitten ajaa leveäksi, menettää siinä sitten ei yhden, ei kahta, vaan peräti 4 sijoitusta, mutta ennen kaikkea auto säilyy ehjänä, ja vielä tässä on hetki aikaa kuitenkin yrittää kontrolloida tilanne. Joo, näytti siltä, että Korteniemi himmas tai liftas vähän kaasulta, että päästään siitä juuri sen ohi, mutta nykänee sitten tätä äkännyt tarpeeksi nopeasti. Taisi tulla pieni kontakti ja sen takia Korteniemi sitten radan ulkopuolelle, mutta onneksi menosuunta pysyi sentään oikeana, mutta toki sieltä nyt pääsi sitten Pennanen ja Lammin sivukin rokottaa tämän seurauksena. Kyllä, harmi paikka, että se nyt mennäänkin. Olisiko tämä viimeistä edellinen kierros? 2:30 vielä kilpailussa kellossa jäljellä, ja katsotaan missä telkkeellä on tällä hetkellä menossa. Telkkeellä on kartassa menossa näköjään tuolla Decker 1 ja 2 kaarteissa, eli tämä on viimeistä edellinen kierros. Seuraavan kierroksen aikana sitten kello menee nolliin, ja telkkeellä ei hirvittävästi kuvissa ole näkynyt, ja se on yksinkertainen selitys sille. Hän on tuolla kärjessä ajanut aika lailla omia menojaan. Joo, aika kliininen suoritus tämä tähän mennessä ollut telkkelältä, ei mitään ristikkeistä sanaa sanottavana. 3 sekunnin johto Alanderiin, sellainen kontrollietäisyys, että vaikka siellä nyt Alander jotain lähtisi kirimään, niin siinä on aikaa reagoida hyvinkin ja kasvattaa myös tuota omaa peissiä. En usko, että siellä telkkelä edes aivan täysiä painanutkaan tätä koko lähdön mittaa ainakaan. Hyvä startti, sen jälkeen ei oikeastaan mitään tarvinnut tehdäkään. Ei ole, sen sijaan Tuomas Tähtelä on kyllä koko kilpailu joutunut huhkimaan tuolla Lamborghinin ratissa ja joutuu huhkimaan edelleen. Siinä on Antti Ahola tuolla keltaisella Bemarilla ja sitten Ville Haatainen tuolla vihertävällä Ferrarilla kovasti kärkkymässä, kuten kuuluu yleisö villiintyy, kun tullaan taas tänne 130 R viimeistä edellisen kerran. Ja kyllä Ahola on hyvin lähellä. Pystyykö hän tekemään jonkinlaista ohitusta yritystä? No ei sentään vielä tällä kierroksella lähde, mutta ehkäpä sitten seuraavalla tehdään jonkinlaista syöksyä tuonne viimeiseen kaarteeseen. Ja Suzukan ensimmäisen osakilpailun viimeinen kierros käynnistyy. Telkkälä, Hallander, Korhonen aika lailla varmoissa asetelmissa, mutta kuten näkyy, letka on pitkä ja pikkunenkin virhe, jos kuljettajalta tulee, niin tässä kyllä sitten vaihtuu tilanteet. Joo, kyllä nyt pitää ottaa tämä viimeinen kierros vielä todella tarkasti. Tähtellä siinä kovimmassa prässissä ehdottomasti Aholan ja Haataisen käsittelyssä, mutta muillakin myös. Se on se yksi lipsaudus ja se maksaa todella paljon. Tällä hetkellä ollaan tulossa siis Telkkälän komennossa kohti maalia. Korhonen ottamassa hyvää podiumia. On ollut kyllä kivinen karsintasarja tähän mennessä Teemu Korhoselle myös, joten varmasti tekee hyvää. Ihan tuloksen puolesta ja varmasti henkisesti on ollut melkoisia koettelemuksia. Magnicur ei ollut poikkeus siinä myöskään, mutta nyt on tulossa sitten podiumi. Todella hyvät pisteet. Katsotaan, miten se mihin asti se vielä riittää, mutta se on kyllä antaa vielä jonkunnäköiset taistelumahdollisuudet ehdottomasti. Kyllä, toki kohta puoliin se kaikki joutuu sitten tekemään taas uudestaan, eli aika ja on sitten onnistuttava. Eli joka kertauksena tämä kilpailuformaatti, käytännössä tilanne resetoitu seurauksia ja tai sitten uusi aika ja uusi samanmittainen kilpailu. Eli ei mitään käännettyjä lähtöjärjestyksiä tai muita kommervenkkejä tässä kartasarjassa ole käytössä. Tähtelä, Ahola, Haatainen ja myös Ahonen siinä vielä kyllä vääntävät näistä viimeistä kärkikuusikkosijoituksista. Haatainen siinä nyt ehkä hieman lähempänä on Tähtelä, Aholaa, mitä Ahola on sitten Tähtelä ohitusta, mutta katsotaan, vielä on se Kasion shikaani tosiaankin siellä luvassa ja sinne ehkä jonkinlaista pommitusta tullaan näkemään. Ja se Telkkälä ei kuitenkaan näistä välitä mitään, hän tulee ja voittaa tämän kilpailun kohtapuoliin. Joo, siitä ei kahta sanaa, ruutulippu heiluu pikkuhiljaa, sieltä tullaan Trianglesta ulos vikan kerran ja tuuletus telkkelämäiseen tyyliin niin kuin pitääkin. Ja viivan yli ensimmäisenä siitä täydet pisteet, 200 plakkaria, tekee hyvää hänen pistetilanteelleen. Taitaa nousta ihan, no ei aivan kärkipaikalle, mutta sieltä tulee sitten Alteri Alander toisena maaliin myös
tarraa vahvasti kiinni finaalipaikkaa. Teemu Korhonen loistava paluu nyt sitten tuonne kärkisijoille, kolmas tänään tässä ensimmäisessä lähdössä. Ja Pekka Seppänen myös vankistaa asemia ja tarraa ainakin toisella kädellä finaalipaikkaa. Mutta toki, niin kuin Kalle sanoi, samalla kun täällä vielä aivan viivoille asti mennään täysin, niin tosiaan toinen aika jo ja toinen lähtö vielä edessä, joten kenenkään ei kannata vielä muolaista ennen kuin tipahtaa. Kyllä siinä kuvissa näkyy, taisi olla Jesse Hiiliaho, joka yritti kovasti vielä Teemu Toikasta ohitse tuossa maaliviivalla, mutta ei siinä kuitenkaan onnistunut. Toikka siis tuolla vaurioituneella autolla pääsee kuin pääseekin maaliin siellä 25. No, se on ehkä hieman laaja lohtu. Kovasti olisi varmaan halunnut ottaa isompia pisteitä tästä kilpailusta. Muutama nousija tosinkin, jos nostetaan, niin Jesse Hiiliaho nousi 12 sijoitusta ylöspäin, Henri Pihlaikko 13 sijoitusta ylöspäin. Eli aivan semmoisia 20 sijoituksen nousuja, mitä tässä aiemmin tässä karsintasarjassa on nähty, niin ei tällä kertaa saatu. Sen sijaan muutama pettymys sitten Matti Sipilätön virheen myötä alaspäin, peräti 15 sijoitusta. Ja ehkä toinen kuljettaja Arttu Hankonen tuli takkiin sitten 9 sijoitusta ja sitten tietenkin noita keskeyttäneitä niin ikään muutama kuljettaja saatiin. Vaikka tuossa tuntui, että melkein joka kerroksella joku kuljettaja oli pihalla, niin keskeyttäneitä on lopulta vain 6 kappaletta. Joo, ei saatu onneksi ihan romuralli. Okei, se J.P. Ollikaisen tilanne oli kenties kaikkein rajuin, kun mies sieltä sinkosi radalle poikittain tuossa 130 exitissä ja otti siitä mukaansa sitten 2 kaveria myöskin, Kim Eriksson toinen heistä, ja siinä sitä romua saatiin, mutta ei ihan niin rumaa menoa kenties kuin Magni Kuurilla. Tässä lopulliset tai alustavat lopputulokset tästä ensimmäisestä lähdöstä ennen kuin sitten tuomariston mahdollisia muutoksia sitten jälkikäteen vielä. Eli Jesse Telkkälä ottaa voiton, siitä ei kahta sanaa. Petteri Alander vähintäänkin yhtä vahva kakkonen. Teemu Korhonen täydentää podiumin ykköslähdössä ja Pekka Seppänen, Tuomas Tähtelä mahtuu top 5. Heidän perässään sitten Antti Ahola, Ville Haatainen, Henri Ahonen, Roope Kurkipää sekä Mikko Niittymäki mahtuu vielä top 10. Ja seuraavalta sivulta löytyy sitten ensimmäisenä Antti Pihla ja ennen Ville Iivanaista. Ja aivan siinä Iivanaisen perässä maaliin tuli Eero Anttila ja sitten pieni ero ennen seuraavaa rypästä. Eli Lassi Juurinen, Atte Nykänen sekä Ville Pennanen ja kyllähän siinä Ilari Lammisivu sekä Topi Korteniemikin tuohon sitten seuraavan tiukkaan taistelupakkaan kuuluivat. Ja Veiti Velin tämän ensimmäisen startin 19 ja Jussi Kataja 20. Ja listaa vielä toinen mokoma tai toinen puolikas jäljellä, Henri Salmeen Havulta siellä ensimmäisenä vastassa, ennen Aleksi Elomaa, TXSR-kuljettajaa, Vili Hakala 23. Henri Mäkilää, Teemu Toikka 25. Jesse Hiiliaho, kova nousi ja lopulta 26. Henri Pihlaikko, Matti Sipilä, J.J. Nylander ja Vesa Siirilä vielä top 30. Ja viimeinen tulosliuskon sivu näyttää täältä, eli Arttu Hankonen sekä Iiro Kauppinen sieltä 31-32 ennen Markus Komulaista. Ja Timo Puustinen vielä maaliin, hänellä lopulta eroa minuutin verran tuonne kärkeen. Ja sitten on näitä keskeyttäneitä Teemu Myllykangas, Jukka-Matti Kuisma, Kim Eriksson, Jukka-Pekka Ollikainen, Jeremi Östring sekä Joni Katila. Katila siis ensimmäinen 130R:n ulkokanttareen uhri. Katsotaan, oppivatko kuljettajat tästä startista miten paljon ja minkälaista meininkiä sitten tuohon seuraavan starttiin saadaan. Tästä voisimmekin sitten suoraan siirtyä haastattelujen puolelle. Eli tuttuun tyyliin haastatellaan tähän ensimmäisen kilpailun voittajaa kohta puoliin, kunhan saadaan kaikki tekniset härpäkkeet kuntoon. Seuraava startti tai siis seuraava aikaohjelma alkaa taas tuttuun tyyliin tasan kello 8:00, eli mikäli vaikka siellä kotisohvalla on eväät loppuille, niin kohta puoliin ehtii sitten ehkä vaikka käydä täydentämässä sitä pientä välipalavalikoimaakin. Kyllä, jälleen sellainen kympin sessio kyseessä ja sen jälkeen jälleen tällainen 25-minuuttinen kilpailun lähtö ja sen jälkeen sitten aletaan pikkuhiljaa kenties tietämään, ketä sinne elokuun finaaliin menee. Kyllä, toki sitten taas pitää odotella ehkä sinne tuomariston päätöksiin asti, mikäli tässä jotain kummallista tapahtuu. Kyllä vain. Se on nyt ollut kyllä, Magni Kuuristahan jaettiin kyllä ihan roppakaupalla noita penalteja, ja tuomarista teki kyllä niitä kuuluisia ylitöitä, ja
vihdoin kun saatiin ne sitten tulokset ja tuomiot, niin sitten oli taas pieniä muutoksia sinne lopputuloksiin, joten ei tosiaan kannata ihan absoluuttisina totuuksina ottaa näitä ruuduissakaan näkyviä tuloksia vielä tänään, mutta niin se sitten vähintäänkin simracing.fi nettisivuilla virallisten tulosten muodossa sitten infoa, kun aika on. No niin, ja sitten päästään haastattelujen pariin, eli Jesse Telkkälä on saapunut, ja siellä hapaakin näkyy sopivasti. Telkkälä, sä vissiinkin vähän uutta väriä tuli autoon tähän kilpailuun, ja se taisi sitten auttaa tämän kilpailun voittoon, vai miten kävikään? Näin se on pakko uskoa. Ei tässä nyt ihan niinku uskonut, että ehkä voitosta ajettaisiin, vaikka olikin niinku oikein hyvä fiilis koko viikon melkein, mutta kyllä siinä aikajan jälkeen alkoi aika paljon jännittää, kun näki, että on sijoitus yksi ja minkälaista kaveri on takana. Joo, mutta loppujen lopuksi, no en nyt sano, että se näytti helpolta, mutta aika suvereeni suoritus, eli ilmeisesti ei suurempia ongelmia sitten kilpailussa lopulta ollutkaan. Ei minkäännäköisiä, se oli kyllä hyvin kontrollointia alusta loppuun asti, että miellyttävää oli ajaa, että siitä on annettava iso tunnustus Henkka Ahoselle. Näin sinne meni oikeaan osoitteeseen terveistä. No, miten seuraava startti sitten varmaan samanlaista suoritusta odotettavissa? No se olisi tarkoitus ihan sama suoritus vetää, että semmoinen kun vetää, niin se olisi toi karsintasarjan voitto varmaan takataskussa, niin sitä lähdetään tavoittelemaan. Jäämme sitten jännityksellä odottamaan, kuinka on tähän loppuun vielä tuttuun tyyliin sitten vapaan sanan osia. Kiitoksia treeniringille. Ollaan painettu kaikki kovaa duunia. Sitten siellä on ollut iso joukko telkkälä meiniaksa ja jokaiselle iso kiitos. Ja tietysti hyvää äitienpäivää äitille uudestaan. Näin, kiitoksia Jesse Telkkälä haastattelusta ja onnittelut vielä kerran tämän ensimmäisen kilpailun voitosta. Kiitos. Ja tästä voidaankin sitten sen pidemmittä puheitta siirtyä pienelle tauolle ja tosiaankin Susukan toinen osakilpailu ja tämän Digital Racing ESM 2023 karsintasarjan viimeinen koitos alkaa ihan kohta puoliin, eli älkää karatko kovin kauas sieltä vastaanottimien ääreltä. Nähdään kohta.
There are some things in racing that never change. And some that do. We listen to you, and with your feedback, we created a steering wheel that is up to our Simucube standards. Our several months of R&D and the rigorous testing of our drivers gives you the confidence needed to win in all genres of racing. We want you to feel connected to the road in the most authentic way possible and to be in control at all times. That is why we developed the Simucube button. With this button, you can adjust the essential steering parameters on the fly while focusing on winning. Racing. Racing never truly changes. It evolves, and so does Simucube. We are proud to introduce the Simucube Daco GT21 steering wheel, available worldwide. They say that perfection doesn't exist in this game. Most players just don't have it in them. But those who dare to seek it might catch excellence. And that sounds perfect to me. So, I'm done playing. Let's drive. There are some things in racing that never change. And some that do. We listen to you, and with your feedback, we created a steering wheel that is up to our Simucube standards. Our several months of R&D and the rigorous testing of our drivers gives you the confidence needed to win in all genres of racing.
We want you to feel connected to the road in the most authentic way possible and to be in control at all times. That is why we developed the SimuCube button. With this button, you can adjust the essential steering parameters on the fly while focusing on winning. Racing. Racing never truly changes. It evolves, and so does SimuCube. We are proud to introduce the SimuCube Daco GT21 steering wheel, available worldwide. They say that perfection doesn't exist in this game. Most players just don't have it in them. But those who dare to seek it might catch excellence. And that sounds perfect to me. So, I'm done playing. Let's drive. Näin, tervetuloa takaisin karsintasarjan Suzukan osakilpailun pariin. Eli kolmas ja viimeinen karsintasarjan osakilpailu ja sen viimeinen näytös on kohtapuoliin käynnistymässä. Luvassa on siis aikaa jo 10 minuuttia ja sen jälkeen 25 minuutin kilpailu, mutta se ehkä jännittävin asia tällä hetkellä näkyy tuossa ruudun oikeassa laidassa, eli Teemu, pistetilanne tällä hetkellä ja tuohan on käsittämättömän tiivis ja kutkuttavan jännittävä. Kyllä, ja katsojille sen verran vielä, että tuota, kun katsotaan nyt tuota listaa tuossa, niin se 19, se sijoitus on se, mikä ratkaisee. Eli tällä hetkellä Ville Iivanaisen hallussa oleva paikka meillä pisteenä 467, eli tosiaan 19 kuljettajaa pisteiden
mukaan menee tästä sitten tuonne elokuun ESM-finaaliin ja hallitseva mestari sitten Atila ottaa sen 20. paikan sitten tuolla tittelillään, sillä saa sen klaarattua ja muut sitten taistelee tosiaan pisteiden valossa ja niin kuin näkyy, niin se on todella tiukka ihan tuonne 24 paikkaa Elias Raikaaseen, joka ei tänään siis toki mukana ole, mutta esimerkiksi Kim Eriksson paikalla 23, niin on vain 17 pistettä Ville Iivanaisesta ja puhutaan kuitenkin tästä toisestakin lähdöstä, missä voittaja saa 200 pistettä ja siitä sitten asteittain vähemmän tuonne alemmille sijoituksille, niin tämä voi mennä ihan päälailleen vielä. Kyllä, varsinkin kuten tuossa startissa näkyy esimerkiksi Kim Erikssonin valitettava epäonni, niin sen myötä hän ei sijoitu siis tällä hetkellä 23. ja kelle tahansa oikeastaan voi käydä kalpaten. Ja tosiaankin, jos haluatte jonkinlaisia omia spekulaatioita tai taulukkolaskelmia pyöritellä, niin osoitteessa simracing.fi on jo tuon ensimmäisen startin alustavat tulokset saatavilla ja sen myötä myös tämä päivitetty pistetilanne siellä. Mutta paljon on siis pisteitä jaossa ja aikaa, josta toki niitä ei jaeta vielä yhtään, mutta hyvällä lähtöpaikalla sitten saattaa olla aikamoinen merkitys. Täällä Suzukan radalla ohittaminen on, no en nyt sano, että hirvittävän vaikeaa, mutta koska täällä ohituspaikka on, mutta kyllä se tämän porukan tasaisuuden takia on aika haastavaa, että semmoista selkeää ohituspaikkaa on muutama, mutta koska edellä oleva kuljettaja yleensä tietää, että tämä nyt on se paikka, niin he osaavat kyllä oven sulkea aika usein, kuten tuossa ekassa startissa nähtiin. Joo, kyllä, toki tämä on ajajan rata ja todella monen kuljettajan suosiossa tämä rata, mutta se on niin monessa paikkaa, on vain se yksi linja. Ja sinne tarvii, ne on usein sellaisia sekvenssejä nämä mutkat, että kun yksi mutka menee ulos linjalta, niin menee monta seuraavaakin pieleen. Se nähtiin esimerkiksi Tuomas Tähtelän tilanteessa, jossa mies putosi monta sijoitusta, kun joutui ajamaan rintarinnan tilanteessa, kun tultiin sinne ykkössektoriin, niin sitten yhtäkkiä sieltä tuleekin kaveri oikealta ja vasemmalla, kun joudut vähän ulos linjalta, niin ne ohituspaikat, ne pitää tehdä kenties vähän väkisin, ja se taistelun aloittaminen ainakin tuolla ykkössektorilla esimerkiksi, se on tosi iso riski. Näinhän se on. Tässä kuvissa siis Kim Eriksson numero 79 ja taatusti paineet tällä hetkellä kovat, kuten näkyy tällä hetkellä pisteessä hän olisi 23. ja ei pääsemässä finaaliin. Eli no ehkä semmoinen karkea ajatus, että Erikssonin pitäisi jonnekin tuonne kärkikymmenikön tietämiin ehkä tässä aikaa, jos se päästä, niin olisi pistepotti aika varmaan ehkä kärki 20, se ole jo siinä rajoilla, mutta jos kärki kymmenikköön pääsee, niin sitten rupeaa olemaan semmoinen jatkopaikka, ei nyt varma, mutta ainakin antaa paljon paremmat mahdollisuudet sitten tuohon finaalipaikkaan. Joo, kyllä esimerkiksi, että otetaan esimerkki Pekka Seppänen, kaveri oli ennen äskeistä lähtöä pisteessä siellä 24, nyt otti nelospaikan tuosta ykköslähdöstä, niin nousi siellä 16 ja olisi nyt sitten kiinni. On tämän katran edellä, joka tuossa tulosluettelossa näkyy noissa pisteissä, niin nousi heidän kaikkien edelleen, ei toki suurella erolla, mutta niin kun tämä vaan osoittaa sen, että yksikin hyvä onnistuminen nyt tähän, niin se ratkaisee tänään, että ketkä sinne finaaliin menee elokuussa. Kyllä, tässä kuvissa Antti Pihlaja numero 307 ja tiukkaa veivausta tuttuun tapaan. Rengaslämmöt ovat tässä nousseet aika arvoon arvaamattomaan tässä karsintasarjassa. Ne täytyy saada aikaa ja on osumaan oikein kunnolla. Antti Pihlajan karsintasarja tosiaankaan ei ole kovin hyvin mennyt. Hän Road Amerikassa taisi olla tuolla ekassa startissa siellä 28 ja tarkastelen tässä juuri, että miten se toinen startti sitten meni, no sielläkin 24, eli jos kausi alkaa sillä, että on tuolla siellä 20 plus, niin ei se kovin hyviä lähtökohtia ole tälle kaudelle sitten antanut, ja kun puhutaan kolmesta osakilpailusta yhteensä kuudesta startista, niin se periaatteessa antaa sen ehkä yhden huonomman sijoituksen anteeksi, mikäli kuljettajalla muuten löytyy sitten vauhtia haastaa aivan tuolta kärjestä, mutta yksikin semmoinen sitten, tai sitten jos vauhti on sitä sanotaan nyt kärkeä 20, niin ei sitä kovin montaa huonoa sijoitusta voi ajaa. Ei voi, että se riippuu ihan siitä, että miten se lumipallo lähtee vyörymään siitä kauden alusta, että saadaanko sinne ne hyvät pankkitulokset tavallaan esimerkiksi. Ne, ketkä onnistui Road Amerikalla, niin pystyy vähän helpommin hengittää sitten näissä lopuissa, mutta ei toki tarkoita sitä, että voi väliin jättää loppusarjan. Että on siellä toki näitä harvoja, esimerkiksi Atte Kauppinen, kun nappasi Magnikuurilta täyden pistepotin, niin ei sitten tänään viivalla ole, mutta on sitten kuitenkin menossa finaaliin. Sen verran hyvin keräsi niitä pisteitä, niin
Siinä on eri reittejä, se on nyt nähty jo tähän mennessä ja varmasti tulee vielä tilanteet muuttumaan ja nämä 19 kaverusta, ketkä siellä tällä hetkellä on, niin uskallan väittää, että ei tule olemaan ne 19 kaverusta, ketkä sinne lopulta finaaliin menee. Näin todennäköisesti tulee käymään. Tässä Atte Nykänen, joka oli siis ekassa startissa 15, lähtöruutu siinä oli 17, eli se on aivan siinä 20 hujakoilla Atte Nykäsen semmoinen normivauhti, joten katsotaan, mikä tässä aikaa, jossa yltää. Vähän kuulostaisi siltä, että nyt olisi ehkä se, jo se nopea kierros sitten käynnissä, kuten näkyy, niin käytännössä vaan Henri Ahosella on järkevä aika, muut ovat sitten jo melkein 10 sekuntia perässä, eli kahta lämmittelykierrosta taas ajetaan, ja siellä ainakin koska Hilari Lammisivu, kuten näkyy tuo pit-teksti siinä, niin hän on ehkä tehnyt jonkinlaisen virheen ja tullut tuolta varikolta hakemaan vähän lisää vauhtia seuraavalle yritykselle. Kyllä, samalla Ahola pomppaa sinne Antti Ahola kärkipaikalle. On ihan hyvä noteeraus, on about samaa vauhtia kuin mitä tuota ykköslähdön aikaa, jossa nähtiin, eli 1.58 tasaan, mutta sinne pomppaa sitten Lassi Juurinen, ei aikaakaan kuin sinne kärkeä, ja 15 tuhannesosan erolla ennen kuin sitten Ville Haatainen päättää, että eipäs kun minä, ja Tuomas Tähtäläkin sinne väliin on jossain vaiheessa puikannut siellä 3. Kyllä, tiivistä on, ja vihdoinkin päästiin sinne 57 puolelle, Nykänen menee kärkeen, ja tuuletukset myös sinne. Kyllä, tuuletukset olivat sen mukaan, että 5000 osalla Nykänen ottaa kärkipaikan, ja tuo on kyllä todella tärkeä suoritus. On joo, kärkikolmikko 15 000 osaa, ja Nykänen kyllä loistava noteeraus tähän kohtaan. Tällä hetkellä mies on pisteissä, kun täältä kuikuilen tätä listaa, niin siellä 22 hän on juuri tässä grafiikassakin, mitä tässä näytetään, hän on juuri siinä cut-off pointilla about, missä taistellaan noista viimeisistä paikoista, joten aivan mahtava noteeraus nyt tähän. Pistää itsensä sinne kartalle ja todellakin taistelemaan siitä finaalipaikasta. Mitä tekee sitten ensimmäisen kilpailun paulupaikan haltija ja voittaja Jesse Telkkälä, kuten näkyy, niin ilme on kovin rauhallinen. Ehti siinä vähän nyökyttelemäänkin tuossa takasuoraan, että joo, näin se auto kulkee. Ja aika paljon käyttää 130 RS sisäkanttia, ulkokanttia ei ehkä niinkään. Ja sitten tiukka jarrutus viimeiseen shikaaniin. Ensin oikealta, sitten vasemmalta Mersu kipittää tuon kanttarit oikein hyvin ja Jesse Telkkälä saapuu sukaradan pääsuoralle. Riittääkö se tällä kertaa paulupaikkaan vai mihin asti? Hetken aikaa tulos, joska raksuttaa ja kyllä, paulupaikkoja ylivoimaisella erolla. Oho. Kyllä, tämä on tänään jo suuri ero, tämä 65 000 osaa, nimittäin sen verran tiukka on ollut ja mutta ei ota myöskään Nykäseltä mitään pois, se oli loistava kierros myös, mutta Jesse Telkkälä on valinnut tänään voittajan tien, nyt ainakin tähän mennessä on hallinnut illan tapahtumia ihan alusta loppuun asti. Hän uhkaili sitä tuon Magnikuurin jälkeen, että jos esimerkiksi Oskari Rinne ja Atte Kauppinen ei tule enää tänne Susukaan, niin hän tulee ja ottaa sitten karsintasarjan voiton, ei sillä, että siitä mitään lisäpisteitä saisi tai muutakaan meriittiä, muuta kuin sitten sitä omaa kunniaa ja ylpeyttä kenties, mutta kuitenkin hän on nyt sitten päättänyt, että tänään mennä. Kyllä. Ja kuviin jälleen kerran J.J. Nylander ensimmäisessä aikaisessa saimme nauttia hänen nopeasta kierroksestaan siinä lopussa ja katsotaan sitten, mitä tällä kertaa luvassa on. Ja jälleen kerran Nylander on jättänyt tämän oman yrityksen tähän aivan aikaan jo loppupuolelle. Katselen näitä keliolosuhteita, niin ne ovat käytännössä identtiset tuohon ensimmäiseen starttiin verrattuna, eli hieman enempi vaan kuljettajat saavat autostaan irti ja ehkä kierroksen paremmin osumaan tässä, kun mentiin tuonne 57 puolelle. Nylander ei sinne 57 puolelle pääse, mutta menee siellä 29, ei missään nimessä huono kierros, eroa kärkeen 80 kuitenkin, eli kyllä kärki ehkä meni hieman kovempaa tässä aikaa, jossa ja se näkyy noissa eroissa jonkin verran. Tässä siis lähtöjärjestys Jesse Telkkälä hienosti jälleen kerran paulupaikalla ja hänen rinnallaan toinen erinomainen onnistuja Atte Nykänen. Ja hänen perästään sitten ruudusta tai rivistä 2 löytyy vihreä autoa Ville Haatainen ja hänen rinnallaan sitten Valtteri Alander tuolla Bemarillaan. Rivi 3. Sielläkin aika tuttuja nimiä. Kim Eriksson numero 79, pakko onnistuminen nyt oli aika, jossa katsotaan, miten kilpailu sitten luonnistuu häneltä. Ja numero 50, Henri Salmeen havukuljettajana ruudussa 6. Ennen perässä on toinen havu, eli Teemu Korhonen ennen Lassi Juurista. Tärkeitä onnistumisia molemmilta Blackstar-kuljettajilta, eli Eriksson ja Nykänen tosiaan tähän viimeiseen aikaan. On Tuomas Tähtälä, Antti Ahola, vitosrivi, sielläkin 12 000 osaa huimat eroa keskenään heille.
Ja sitten mennään kympi ulkopuolelle, Roope Kurkipää, esikarsinnan nopein kuljettaja, ei nyt sitten top 10 päässyt tässä toisessa aikaa, jossa Ville Iivanainen siihen vierelleen. Ja kuten näkyy, niin erot ne ei hirveän suuria ole. Nyt ollaan jo peräti yli 20 kärjestä, kun tullaan Joni Katilaan ja Eero Anttilaan. Toivotaan, että Joni Katilalla ei tuo 130 tänään sitten toisen kerran koidu kohtaloksi. Matti Sipilä myöskin epäonninen tuossa ykköslähdössä, nyt sitten ruutu 15 ennen Antti Pihlajaa ruutu 16. 1000 herrojen välillä. Topi Kortenniemi, Jesse Hiiliaho, sitten seuraava rivi vielä mahtuvat tuonne top 20, niin mahtuu myös seuraava kaksikko, eli Henri Pihlaikko sekä Mikko Niittymäki. Ja eteenpäin ruudusta 21, eli tältä sivulta löytyy sitten Henri Ahonen ja hänen rinnaltaan punainen tai punavalkoinen Ferrari Jussi Kataja numerolla 86. Heidän perästään seuraavasta rivistä sitten Markus Komulainen sekä Arttu Hankonen. Täälläkin tärkeitä pistepotteja varmaankin hakuusessa. Pekka Seppänen sekä Teemu Toikka löytyvät sitten heidän perästään. Teemu Toikallakin jälleen kerran tuommoinen 20 plus suoritus. Katsotaan, pystyykö hän parantamaan sijoitustaan sitten itse kilpailun aikana. Vili Hakala, häntä ei hirveästi ensimmäisessä startissa näkynyt, toivottavasti nyt sitten ehkä sille positiivisessa mielessä näkyy enempi kuvissa. Hakalan vieressä Iiro Kauppinen numerolla 33. Jari Nylander nähtiinkin tuossa kuvissa molemmissa aikaa, joissa itse asiassa ajamassa kierrostaan sitten ruutu 29 ja veeti veliin sinne top 30 vielä mahtuu ja 10 kuljettaja vielä heidän perässäänkin löytyy listasta. Mennään siellä 31 Jukka-Pekka Ollikainen, jolla on raju kolari tuossa ykköslähdössä. Toivottavasti nyt sitten vähän vähemmän sykkeitä nostettavaa menoa tämä startti ainakin. Aleksi Elomaa epäonnistuminen nyt sitten tähän toiseen aikaan, johon tarvitsee hyvän suorituksen, on pisteessä 13. tällä hetkellä. Henri Mäkilä, Vesa Siirellä siellä heidän takanaan sitten 33-34 rivistö. Ja vielä jatketaan. Jukka-Matti Kuisma, Timo Puustinen. Puustisella oli vaikea startti ykköslähtöön. Toivotaan, että nyt taka-alalta sitten kenties tarkkailun kautta vähän rauhallisempi meno. Ilari Lammin sivu ei kovin hyvä suoritus tähän toiseen aikaan, on heikompaa menoa tuosta ykköslähtöstä. Ainakin vertailen Teemu Myllykangas sitten siellä kolmanneksi viimeisenä ja vielä kaksi kaverusta sieltä pitäisi löytyä. Ja he on Ville Pennanen ja Jeremi Östring, sitten X-Racer ja Alastaro. Autot siellä häntä rivissä. Ja nyt sitten Kalle kohti viimeistä karsintasarjan osakilpailua ja sen viimeistä lähtöä. Kyllä, ja kuten näkyy, niin tämä lämmittelykierros täällä tosiaankin on hyvin lyhyt. Autot ovat muodostelmasta tässä ennen tästä 130R-kaaretta. Sen jälkeen vaan siis lyhyt kiihdytys tuonne chikaaniin, ja sen jälkeen kilpailu sitten käynnistyy. Ja tuttuun tyyliin käytännössä alukuljettaja saa sitten päättää, missä vaiheessa lähdetään. Lähdetään liikenteeseen heti, kun turva-auto tuolta edestä pois lähtee. Ensimmäinen startti oli aika siisti ensimmäisen kierroksen osalta. Katsotaan, miten tähän toiseen starttiin. Taatusti kuljettajilla on hirvittävä lataus. Kuka sitten pitää ratista kaksin käsin kiinni? Kuka yrittää selvitä yhdellä kädellä tuonne ensimmäiseen kaarteeseen? Jälleen kerran tullaan Telkkälän johdolla jyrkkään alamäkeen. Viimeinen kaare loiva oikea. Telkkälä odottaa tällä kertaa selkeästi vähän pidempään. Ja nyt sitten avataan pelit. Telkkälä sää kun saakin pidettyä tuon ykköspaikkansa oikein hyvin. Ja siellä hankkeenykäinen asettautuu toiseksi. Ja siellä takana tullaan näköjään kolmerina jo tuossa vaiheessa. Eli siellä joku on ehkä pientä aavistuslähtöä ottanut. Ja sitten kuuluu ehkä pelin henkeä tässä vaiheessa. Kaikki on pelissä. 2019 finaalipaikkaa jaossa tähän tässäkin kilpailussa, ja kyllä ensimmäisen kaarta se tullaan jälleen kolme, ehkä jopa neljä rinnan, mutta jotenkin koko tuo letka taas kerran selviää, ainakin hetkellisesti kyllä siellä yksi sininen auto sitten pyörii valitettavasti kohti. Se on äiti veli, joka pyörii sinne nurmikolla, ja näin hänen kilpailussa menee ypariksi saman tien heti alussa, mutta Terkkälä saa kuin saakin pidettyä aika helposti tuon kärkipaikkansa, ja Nykänen toisena Haatainen kolmantena. Kyllä, toinen noista kavereista velin kanssa oli Teemu Toikka, joten epäonni jatkuu Toikalla sitten ihan loppuun asti tässä karsintasarjassa. Ei oikein lähtenyt nyt sitten tämä, mutta kärjen osalta tullaan ainakin sitten Degnereihin asti ihan siististi. Tässä nähtiin ykköslähdössä vähän hämminkiä, siellä oli Timo Puustisella silloin vähän ongelmaa, mutta nyt näyttäisi tulevan ihan siististi koko helminauha sieltä läpi. Nyt tullaan Herppiniin ja vähän siellä rintarinnan tilannetta on, mutta pientä haitariliikettäkin ja sijoituksia vaihtuu niin kuin tuloslista tuossa näyttää. Tällä ollaan sitten takasuoralla. Siellä ei vielä autoja ole. Täällä tullaan vasta autojen kanssa täällä Spoonia kohti. Kohta ollaan sitten jo siellä takasuoralla. Katsotaan, päästäänkö sinne asti myös siisti. Tässä kaksi havuautoa sitten peräkkäin siinä
Siinä Korhonen ja Salmeen. Korhoselta loistava podium tuossa ykköslähdössä ja tälläkin hetkellä paras havuauto. Kyllä Korhonen ja Salmeen siis vaihtuvat aika ja paikkoja, eli Korhonen siinä yhden sijoituksen noussut ja Salme yhden tullut taaksepäin. Ja putoaa sieltä. Totta, siellähän näkyykin. Ja kyllä tuo nyt vähän näyttää sivuuttaen menevän tuo auto, eli olisiko siellä sitten pieni osuma tullut tuonne ripustuksiin. Harmi paikka hänen kannaltaan. Niin, tällä kertaa ei edes päästy tuonne 130 R asti. Ei päästä, katsotaan pääseekö kaikki muut se sitten läpi siististi yhtään autoa. Vielä ei ole poikittaja, kyllä kaverit välttää tuota ulkokanttia, että kenties nyt sitten Kalle, no sanoipa sitten, sanoipa sitten ja yksi sinne menee sitten lopulta, onko se Teemu toi. Toikka siellä epäonni jatkuu ja eiköhän se ala olemaan karsintasarja taputeltu pikkuhiljaa toika osalta. Kyllä harvoin paikka ja tosiaankin jos täällä seloskopissa nauriskellaan näillä tilanteilla, niin todellakaan emme naura kuljettajien virheelle, vaan lähinnä ylipäätään sitten, että taas siellä jotain tapahtuu, älkää missä nimessä auttakaan näitä. Näinkin rohtaasti kannustamme täällä tasapuolisesti jokaista kuljettajaa toimimaan kaikille mahdollisimman suurta onnea, mutta tässä lajissa on aina välillä näitä onnistujia ja epäonnistujia, kun yksi kuljettaja vaan voi seistä tuolla korkeammalla korokkeella. Kyllä lähinnä nuo omat jinksausvoimat välillä pääsee yllättämään ja huvittamaan, ei sillä, että niitä yrittäisin käyttää. Mutta aina välillä ne jotenkin lipsahtavat sieltä. Kyllä. Nättinä nauhana tullaan Suzukan vajaa 6 kilometristä rataa pitkin. Telkkelä ei nyt tällä kertaa sitten päässyt niin helposti tuonne karkuun kuin edellisessä startissa. Siinä Mykänen roikkuu edelleen lähellä parikymmenestä ainoastaan autoilla erolla ja näyttää siltä, että kaksi Mersua tuolla kärjessä nyt aika lailla tasatahtia haittaa. Eipä siinä Ville Haatanen toki kovin kaukana tuolla Ferrarillaan ole siellä 3. Ensimmäisen kierroksen jälkeen tosiaankin Teemu Toikka on joutunut keskeyttämään ja Veitin veli siellä takajoukossa etenee, mutta veliinin auto ilmeisesti sen verran ehjän, että hän ei tuonne varikolle tullut. Tässä sitten uusintellaan Teemu, mitä tässä oikein käy. Siellä mainitsitkin, että lähdetään 3 rinnan, mutta näinkin, että veli lähti kokeilemaan tehdä siitä 4 rinnan tilannetta, ja kun tultiin tuonne ykkösmutkaan, niin näin jo sen, että hän joutui sieltä ykkösmutkan ulkopuolelta hakemaan, jo siinä taitaa olla Toikka sandwichissa jo valmiiksi, ja sitten tulee velin takaisin radalle, ja no, pientä kosketusta, ja Toikalla lähtee laitteet sitten vähän kirjoittamaan, ja niin, eipä tosta oikein voi lähteä, onneksi en ole tuomaristossa, että eipä se toki varmaan Toikkaa lohduta, vaikka tuomaristo tuon ottaakin syy, niin se ei hänen iltaansa pelasta, mutta kiperä tilanne. 4 rinnan Suzukan ykkösmutkaan ei nyt sitten toiminut. Joo, en tiedä, onko se ikinä toiminut. Niin. 2 rinnankin tuntuu välillä olevan sen verran paha, mutta kuten näkyy, niin se on ykkösmutka pitkä suoraan päässä ja tämmöinen nopea kaara, mihin jarrutetaan samalla, kun käännetään ja kylmät renkaat 4 rinnan tosiaankin, niin ei missään nimessä ehkä se fiksu veto, mutta paineet on kovat tässä vaiheessa, sijoituksia on pakko napsia ja hyviä pisteitä kaikkien kuljettajien saada. Kyllä, ehdottomasti. Telkkelä on nyt kärjessä vähän uuden tilanteen edessä. Hänellä oli ykköslähdössä se etu, että siinä oli niin sanottu Tähtelän muodostama trullijuna, tämä legendaarinen. Tähtelä oli silloin vähän tulppana kavereille, mutta nyt siinä on nälkäinen Nykänen sitten heti takana, joten nyt ei Telkkelä pääsekään rakentamaan ihan niin rauhassa tuota omaa lähtöä ja katsotaan, miten pystyy sitten hallitsemaan tilanteen. Nykäsellä on omat agendansa, nimittäin toi finaalipaikka olisi todella hyvin nyt sitten saatavilla tuon loistavan aikaa jo jäljintä ja varmasti tahtoo noin täydet pisteet, se siivittää sinne varmasti sinne finaaliin. Mutta toki mitään tyhmää ei voi tehdä, toi kakkospaikka on miltei yhtä varma finaalipaikka, sanoisin tässä kohtaa. Joo, todennäköisesti Nykänen ei mitään älytöntä lähde tekemään samalla, kun tässä näkyy tuo Katilan tilanne uusintana, tullaan lusikkamutkaan ja kanttari. Sisäkanttari menee hyvin ja ulkokanttari taas ei niin hyvin, sieltä lähtee perään vähän alta. Taisi osua sinne keinonurmelle hieman ja auto poikittain pakki päälle äkkiä. Pääsee muiden autojen alta pois ja ilmeisen ehjästi kuitenkin siihen letkan perään sitten pystyy liittymään. Vaikka kuin se vähän näytti, että autossa ehkä pientä vaurioita oli, mutta ainakaan tuossa kuvassa mitään osumaan sitten ei näkynyt. Joo, siinä tultiin kuviin vähän hektiseen tilanteeseen. Siinä oli melkein 4 rinnan tilannetta muutenkin siellä. Vähintään 3 rinnan, kun tultiin spoonista ulos, mutta ei onneksi mitään osumaa nyt sitten kuitenkaan. Juuri nämä haastaa tässä kuvissa sitten Salmeen ja puhutaan sijasta 7 ja lähdetään pääsuoralle ja rinta rinnan tullaan ja ulkopuolelta lähtee nyt sitten Juurinen kenties kokeilla. Katsotaan miten käy tällä kertaa. Ei olla 4 rinnan tulossa ensimmäisen kaateeseen vaan 2 rinnan Juurinen tosiaankin ulkopuolella ja näyttää siltä, että Salmeen saakin pidettyä tuo sisäpuolen
ja ihan hyvin, hyvin saa puolustettua sijoitustaan, ei juurellisena ohitse pääse, ja kiire on sitten sulkea ohi Antti Aholan keltaiselta paholaiselta, mikä Demarilla on siinä kolmantena autona kärkkyisi sijoitusta, mutta näin sijoitukset säilyvät siis ennallaan. Ylipäätään tuolla kärkikymmenikössä vain muutama sijoituksen vaihto kilpailun lähtöasetelmiin verrattuna, eli Korhonen ja Salmeen siis ovat vaihtaneet paikkansa muuten aika lailla. Samassa tahdissa mennään kuin aikaa jossakin, mutta pienet ovat erot, kuten näkyy Telkkälä Nykänen edelleen. Se on muutama kymmenys vain tuo ero, eli Telkkälä, se ei vaatisi kovin suurta virhettä häneltä, että Nykänen sieltä ohitse tulisi. Ei todellakaan, joo. Ja tuossa nähtiin toi Salmenin ja Juurisen tilanne, niin siinä nähtiin tavallaan se, että ei haluta sitä ykkösläinen tähtelä-efektiä. Että heti kun Juurinen näki, että ei tule onnistumaan tämä yritys, niin heti ennen S-mutkia takas kaverin taakse, että pääsee sinne optimilinjalle, koska sitten kun joutuu ajamaan se ensimmäisenkin S huonosti, niin ne tulee ne seuraavat 5 mutkaa menemään ihan yhtä huonosti, ja sitten siellä on kaverit ottamassa niitä paikkoja. Mutta nyt onneksi pääsi tosiaan siihen slottaamaan taakse, niin vältyttiin tältä, ja nyt sitten uutta yritystä Juurinen kokeilemaan, ja niin kuin näkyy, niin sitä ei hirveän kauan mietitä, se saattaa tulla tuonne sikaaniin tai kenties 130 R. Taitaa suora loppu aina nopea vasuuden. No ei, kyllä Juurinen lähtee sinne ulkorinnalle, ja taitaa saada auto se, no eipä sitten, tämä ohitus jäi tähän, mutta vähän Salmeenin auto lähtee piirtämään siitä, menee sinne kanttarin päälle, menee sinne keinonurmen päälle, ja Juurinen hyödyntää tämän tilanteen, mutta jarruttaako liian myöhään, ei kuitenkaan saa oikein nätisti pysäytettyä auton tuohon sikaan, ja näin siirtyy Salmeenin edelle, ja sitten katsotaan mikä on tuo Haudin suora vauhti imuissa ajettaessa. Vähän näyttää siltä, että ei se riitä, sieltä tulee Antti Ahola edelleen sitten kolmantena autona näihin kemoihin mukaan ja pyrkii tulemaan Salmeenista ulkokautta ohitse. Tuttu tilanne Salmeenille, että sisämutkaa pitää puolustaa, ulkopuolella on joku kaveri. Ja onnistuuko Ahola tekemään paremman suorituksen kuin Juurinen? Vastaus on, että ei onnistu. Joo, siinä oli Salmeenilla paha, hän sai paremmat vauhit tuolta vikasta sikanista samalla kuin kurkipäällä siinä jotain ohjelmaan putosi useamman sijan, niin Salmeeni tosiaan sai paremmat vauhdit sieltä kuin Juurinen vikasta sikanista, mutta tuli toi Juurisen takakontti vähän silmille ja se olikin siinä yhtäkkiä Aholla, kellä oli parhaat vauhdit, mutta sitten kaikkien tilanteiden jälkeen niin se ulkopuoli ei nyt näköjään toimi ohituspaikkana ja edelleen Salmeen pitää tuon paikan. Juurinen nyt kuitenkin lähtee siitä karkuun. Kyllä, hetken aikaa saa sitten ajella muuten edellä ajan vielä kiinni, kuten näkyy, ero on nimittäin melkoisesti tuonne Teemu Korhoseen useita sekunteja. Tässä näkyy tuo Roope Kurkipään tilanne sisäpuolelle toiseen karteeseen ja no, kaveri laittaa siinä oven kiinni, en tiedä olisiko siellä ollut tilaa, mutta Kurkipää sitten joutuu pistämään liinat kiinni ja menettää siinä muutaman sijoitukseen, harmin vaikka hänen kannaltaan. Kyllä, osoittanut, että vauhtia löytyy Susukassa tosiaan esikärsinnan voittanut, niin sanotusti kuljettaja ajoi nopeimman ajan sinne, mutta nyt ei sitten ihan löytynyt sieltä sitä paikkaa ja pari sijoitusta tulee sen sijaan takia. Tällä hetkellä 16 siinä Matti Sipilä hänen edellä ja Sipilä ei varmasti tule antaa mitään ilmaisia, vaikka hänellä suht varma tällä hetkellä onkin jo tuo finaalipaikka. Tässä sitten näkyy Varudon oikeassa yläkulmassa peräpään taistelua nimenomaan pisteiden osalta ja Pekka Seppänen, joka otti ykkösäädössä tuon nelospaikan ja klaarasi itsellään tavallaan finaalipaikan väliaikaisesti, niin on nyt sitten kuitenkin tällä hetkellä, jos näin tultaisiin maaliin, niin putoamassa ensimmäisenä sieltä pois. Ja Aleksi Elomaa on nyt tällä hetkellä se kuljettaja, joka on siinä veitsenterällä. Eli melkoinen jännitysnäytelmä tässä kyllä tullaan näkemään aivan tuonne loppuun asti, ja se voi olla yksikin ohitus, mikä sitten mahdollisesti ratkaisee noiden viimeisten finaalipaikkojen kohtalon. Elomaa tällä hetkellä siis itse ajaa siellä 25, eli hän on kyllä ottanut todella hyvää starti tähän kilpailuun. Hän on noussut peräti 7 sijoitusta ylöspäin, eli siellä on kyllä todettu, että pisteitä pitää ottaa, ja Seppänen taas, kuten sanottiin, ajelee siellä 20, eli itse aika lähellä Elomaa ja Seppänen tällä hetkellä tuolla radalla ovat, siinä kyllä muutama auto heidän välissään on. Seppäselläkin semmoinen tilanne, että jos siitä lähtee tekemään ohitusta, niin kyllä siinä kaverit tulevat sitten ohitse. Ja Mikko Niittymäki tosiaankin siis niin ikään siinä Seppä se edellä taas, ja Niittymäki siis 18 pisteessä, kuten tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy, että tässä on isoista pisteistä pelataan, ja se yksikin virhe saattaa ratkaista paljon. Kyllä, ja tuolla esimerkiksi nyt sitten Kim Eriksson siellä 15 pisteessä, että tämä aika ei ole onnistuminen samalla, kun nyt sitten sinne lähtee Seppänen tekemään ohitusyritys Mikko Niittymäestä, mutta niin kuin sanoin, niin sitten siellä on takana heti haastamassa seuraavat. Siellä on nyt sitten tulossa Henri Ahosta
toista Blackstar-autoa heti kurkkimaan, että nyt kun ei ohitusta löytynyt, niin otankin itse tämän paikan, mutta tässä Spooniin ei ehkä kuitenkaan kannata lähteä, eikä Ahonen sitä myöskään tee. Ja siellä on heidän takanaan sitten myös vielä Jussi Kataja katselemassa mestoja, että mitä täältä löytyy. Mutta niin tosiaan Kim Eriksson, niin loistava aika jo on siivittämässä häntä nyt sitten kohti finaalipaikkaa. Toki kisa täytyy ajaa loppuun, mutta se ykköslähdön täysi epäonnistuminen ilman omaa syytä, se sanottakoon, niin se on nyt sitten kuitenkin korjaantumassa. Ai, sieltä lähtee yksi auto muuten 130. Se on Matti Sipilä. Oho, Sipilä on siellä seinässä ja tuleeko vielä keskelle rataa? Auto on kyllä aivan rusinana, kuten näkyy tuosta enää. Ei auto saada Sipilä jättää tämän kilpailun kesken. Ja monentana, kun Sipilä oli pisteessä, hän kuitenkin taisi olla ihan hyvä. No, katsotaan. En rupea nopeasti laskemaan päässäni mitään, mutta saattaa vaikuttaa pistetilanteeseen jonkin verran. Ja ennen kaikkea tietenkin Sipilä, kun tippuu tuolta kärjen tuntumasta, niin sehän taas vaikuttaa näihin muiden kuljettajien sijoituksiin, eli siellä on enemmän pisteitä taas tarjolla noin jälkeenpäin kuljettajille. Kyllä, ne päivittyy heti tuohon livenä. Tällä hetkellä Aleksi Elomaa 581 on nyt sitten tuo pistesalla, mikä hänellä olisi tulossa. Se olisi 5 pistettä enemmän kuin Pekka Seppäsellä. Mutta tosiaan kaikki hänen tai Sipilän takana olevat tuosta hyötyy tietenkin loogisesti, mutta nyt kun katsoo tuota Sipilän tilannetta pisteessä, niin 587 oli tuon edellisen startin jälkeen pistesaldo. Ja ennen tätä starttia 467 esimerkiksi Ville Iivanaiselle, joka oli viimeisenä menossa jatkoon, siinä on kuitenkin 120 pistettä eroa, että ei välttämättä saata tulla sitä ihan fiaskoa tästä, mutta katsotaan, ei pääse Sipilä ainakaan huokasemaan nyt. Ei, loppuun asti saa jännittää, en tiedä katsotaanko sitä tätä striimiä vai sitten pysytään servedellä ja seurataan tilannetta. Eikö Elomaa siellä tiukassa väännössä sama kuin Roope Kurkipää? Tällä kertaa sitten ulkokautta tähän, no mutka 12, mikä nyt näillä autoilla on ihan kaasupohjassa ajettava kaare ennen tuota lusikkaa mutkaa. Korten nimi siinä edelleen edellä heiluu. Kärjessä sen sijaan tota, juurikaan mitään kummallista ei ole tapahtunut Telkkelä. Nykänen, Haatainen, Alander, Eriksson siellä ajavat aika lailla sulassa sovussa, mutta hyvin pienillä eroilla kuitenkin. Joo, pitää läheisempää tota etäisyyttä kyllä Nykänen, kun vuorottaa Tähteellä tuossa ykköslähdössä samalla, kun nyt sitten Ahola tahtoo ohitse sieltä ihan toden teolla Salmeenista. Nytkö se viimein aukeaa? Herrat lähtee sieltä rinta rinnan, niin myös tuon Tähtellä kiinnostuu tästä. Samoin kuin Iivanainen siellä takana, samalla kun sieltä putoaa myös yksi kuljettaja kuvien ulkopuolelta tuossa listassa. Mutta katsotaan, mitä tänne ykkösmutkaan tapahtuu. Siellä mennään nyt niinku two by two, kahta riviä. Oho, eikä nyt neljä rinnan, ei kai. Ei sentään edelleen tämmössä hienossa parijono-muodostelmassa tulla. Ja kyllä se sisämutka taitaa sen verran parempi olla, että lopulta tästäkin tilanteesta selvitään, mutta aivan hurjaa vääntöä tässä kyllä joka ikistä sijoituksesta nähdään. Kyllä, Salmeen tekee nyt kyllä ihan täyttä päivätyötä ton ykkösmutkan puolustamisen kanssa. Se on sanottakoon tässä kohtaa, tekee ihan loistavaa työtä. Tekee kaiken sallitun eikä mitään ylimääräistä. Ja tosiaan tosta ykkösmutkasta on näköjään todella vaikea kiertää, tai tuo ykkösyhdistelmä, se on niin pitkä lenkki, että sieltä ei vaan kerkeä, vaikka kyytiä olisikin. Ja sitten kun tullaan taas tänne Dunlopin jälkeen Degnereihin, niin täällä ei ole mitään asiaa rinnalle, ja sen myös Salmeen tiedosta, joten pystyy ajaa tota täysin valitsemansa linjaa. Herpin saattaa tarjota vähän päävaivaa, mutta ei ole kyllä nyt Aholla sen vertaa lähellä. Tässä nähdään toi, mainitsi siitä, että yksi kuljettaja putosi listassa, se on näköjään Antti Pihlaja, jolle sitten tapahtui tuossa jotain. Tullaan tänne Casio Triangleen, ja näinkö siellä kontaktia? Kyllähän sieltä tulee. Kyllä, ehkä. No en tiedä, oliko pieni lakiosuma, ja no sen jälkeen Pihlaja palaa kyllä radalle aika huolimattomasti. Siinä oli kuitenkin monta autoa vielä tulossa ja suoraan sitten etukulmaan, että tuomaristolle taas pieniä lisätöitä. Niitä kuuluisia ylitöitä taitaa taas painaa kaikki siellä tuomaristossa. Joo, ei mennyt Pihlajalla nyt sitten ihan putkeen. Mites sitten tallitoveri Salmeen? Edelleen pystyy puolustamaan Aholalta, eikä nyt lähde edes Ahola kokeilemaan, panostaako sitten taas tonne ykkösmutkaan, ainakin kovin lähelle tulee, mutta hyvin irtoaa Audi myös sieltä, ja katsotaan nyt sitten kummalla suorakulkua riittää, kun niin kuin näkyy, niin toi ero tonne eteen on kasvanut ihan massiiviseksi, että siellä on jo sitten Juurinen ja kumppanit aivan karussa, ja ei taida Ahola pystyä kelaamaan tarpeeksi, ei millään.
Ei, kyllä se suoraan loppupuolella mahdolla taas hieman lähestyy aivan loogisesti imu-efektin myötä, mutta tuolta mutkasta pitäisi vaan päästä nopeammin ulos. Eli kilpailussa vielä vajat 9 minuuttia aikaa, eli ehkä tässä vaiheessa Aholon pitäisi todeta, että ykkösmutka sinne ei vaan ohitus onnistu, eli pitäisi keksiä joku muu, olisiko se neulasilmä sitten, mutta sekin on kyllä varmaan Salmenilla aika hyvin tiedossa, että siellä on se sisäreuna houkuttaa monia kuljettajia tekemään jonkinlaista syöksypommia samalla, kun seuraavat kuljettajat ovat sitten vaikeuksissa, tai että siinä taitaa Nylander olla, ja selkeästi olisiko etukulma ehkä hieman lytyssä, ja onko se Östring sitten toinen kuljettaja. Ja näyttää siltä, että auto ei ole kovinkaan ehjä. No näin se voisi päätellä nyt näin nopealla vilkaisulla, kun sinne asti parkkeerattiin, että ei se nyt ainakaan hyvin päätyy tämä karsintasarja sitten ollenkaan, mutta näin se välillä nyt sitten menee, ja murheellinen ilta ollut kaiken kaikki. Ja jotain tapahtuu radalla, sillä Pekka Seppänen nousee pistettelijältäessä Aleksi Elomaan edelle, eli Elomaa olisi juuri näillä tuloksilla tippumassa finaalista 1 pisteen erolla. Se olisi kyllä kova pommi, jos sieltä Elomaa on putoamassa, mutta vielä ei ole mitään jaettu kyllä siellä. Kyllä aivan mitä tahansa voi tapahtua, ja todennäköisesti tuleekin tapahtumaan tätä vanhaa kliseettä käyttäen. Elomaa tällä hetkellä, no edelleen siellä 2-2, eli hän on kyllä 10 sijoitusta noussut ylöspäin, mutta kohtapuoliin se ei enää ole sitten omissa käsissä. Siinä on enää Markus Komulainen hänen edellä, ja sitten on siis useita sekuntia tuonne Jussi Katajaan, ja sitä eroa Elomaa ei tule ottamaan kiinni. Tässä näkyy toi äsken kuvissa vilahtanut tilanne. Uusintana tuttuun tyyliin tullaan kohti ensimmäistä kaaretta, ja onkohan siellä 2 rinnan tilanne? Kyllä, ainakin 2 autoa rinnakkain, mahdollisesti 3kin, no ei sentään. Lader siinä, no pieni pusukaverin takakulmaa ja auto ympäri. Ehkä enempi Nylanderin piikkiin meni tämä tilanne. Joo, näin se on kyllä nähtävä tässä kohtaa. Ja sieltä sitten matkat jatkuu omilla tahoillaan. Täällä sitten enempänä siinä on Markus Komulainen kuvissa häntä jahtaamassa siinä. Ketäpäs siinä on? Siinä on Aleksi Elomaa nimenomaan. Ja Aleksi Elomaalle todella tärkeä ohitus olisi nyt toi Komulainen. Tullaan näitä tässä mutkia ja todellakaan tarpeeksi lähellä ei vielä ole, mutta 6 minuuttia vähän reilu jäljellä ja pystyisi kenties nyt sitten ton päänahan ottamaan. Tiedostaa varmaan, tai en tiedä tiedostaako itse asiassa tätä tilannetta, että kuinka tiukka se on siellä. Kuitenkin nuo pisteet on aika monimutkaista laskea tuossa jopa itse professori Elomaalle tuossa livenä, jos ei sitten lähetyssä seuraa sivusilmällä. Kyllä siellä voi toki striimi olla toisella ruudulla auki. Tässä näkyy toi Pekka Seppäsen suorittama ohitus, mikä tällä hetkellä siis oikeuttaisi finaalipaikkaan. Neula silmä ja siellä on sisäreuna auki ja Seppänen näkee paikan ja nätisti siirtyy ohitse. Jep, ihan tyylipuhdus. Tämmöisiä ohituksia olen ehkä odottanutkin tässä kilpailussa ja nyt semmoinen vihdoinkin saatiin. Joo, toi Herppini ei nyt ole ollut mikään suosittu ja sitten kun sinne ollaan lähdetty kokeilemaan, niin se ei ole välttämättä sitten ihan onnistunut. Teemu Toikka yksi uhri tällaiselle puolikokeilulle nyt sitten tänään oli muun muassa. Ja tämä oli nyt sitten sellaista herkkua silmille tuo ohitus ehdottomasti. Kyllä, ja herkkua silmille on kyllä tässä letkassa. Katsokaa, kuinka monta autoa yhteen kuvaan mahtuu yhdelle suoralle. Ja tässä mennään, en nyt sano, että kuin köyhän talon porsaat, mutta aikamoisessa letkassa siinä Henri Salmeen tuolla kovin leveällä Audillaan siellä vaan köröttelee menemään. No toki tietenkin täysiä hän ajaa, mutta kun siinä ei päästä ohitse, niin minkäs teet? Tämmöllä Formula 1 tyyli ehkä pienoissa DRS-junassa tullaan, että suorilla saa hyvän imuavun monenkin kuljettaja tässä, mutta ei sitten aivan kuitenkaan riitä ohitukseen asti, kun kilpailua ja tätä ESM-karsintasarjaa on enää alle 5 minuuttia jäljellä. Kyllä, nopeasti on mennyt nämä kaikki 3 osakilpailua ja nyt sitten kaikki ruudit sinne piippuun, sun muutkin aseistukset käyttöön, mitä löytyy, nimittäin nyt ne paikat sitten jaetaan vihdoin. Ja rupesin tuossa miettimään tuota pistetilannetta, mikä tuossakin ruudussa näkyy, että se on 5-8-6 toi Seppäsen pistesaldo. Ja nähtiin Matti Sipilän ulosajo ja sitä kautta keskeytys. Miehellä ennen tätä lähtöä pisteitä 5-8-7, niin onko se niin kuitenkin, että keskeyttäneetkin sitten noita pisteitä kerää näistä kilpailusta, koska hän ei ainakaan tuossa grafiikassa näy. Et sinänsä näyttäisi nyt kuitenkin, että tuolla keskeytykselläänkin hän olisi vielä klaaraamassa tuon pistetilanteen. Hänellä siis tosiaan ennen starttia 5-8-7 saldo ja siellä alkaa ne muutkin hiipimään sinne paikkeille. Joo, kyllä se niin on, että tässä ei taida mitään 90% sääntöä tai muuta olla. Eli tuosta
epäonnista huolimatta Sipilä taitaa kuitenkin päästä sitten huokaisemaan helpotuksesta. Ja joo, kyllä keskeyttäneetkin saavat pisteitä, ja varsinkin tässä ekassa lähdössä, niin viimeinenkin sijoitus on aika arvokas, eli ei tässä Sipilällä pitäisi sitten mitään ihmeellisempää huolta loppujen lopuksi ollakaan. Mutta täällä selostuskopissa ehdittiin jo huolestumaan hetkeksi. Kyllä pitää muidenkin puolesta huolestua, ja toki pientä draaman kaarta pitää aina vähän rakennella. Sehän se meidän tehtävä sitten loppupeleissä on, mutta tällä hetkellä kuljettajat tekee sitä ihan ilman meidänkin apua, nimittäin jälleen tullaan ihan yhtä helminauhaa, ja tässä puhutaan just näitä tärkeitä ohituksia, siellä jälleen Letka ekana Ahola peli vähän jotain tilannetta, ja täällä on sitten kärkipäässä tapahtuu vähän lisää, nimittäin siellä on Alander taistelu, siinä on Haatainen ja Eriksson sitten, ja Seppänen, oi. Pekka Seppänen ulkona. Seppänen ja 130R, onkohan siellä ollut osumaa vai onko taas ulkokanttare? Ulkokanttari iskenyt. Seppänen siinä nyt odottaa, että Letka tulee ohitse, ja no, näitä autoja kun riittää tällä radalla, niin eipä siinä voi liittyä tuonne radalle takaisin. Toki siellä näyttää myös ehkä auto olevan hieman rikki kyllä. Seppäsen auto on aivan palasina valitettavasti, ja siihen taitaa Seppäsen finaalihaaveet sitten peruuntua, ja näin Aleksi Elomaa olisi sitten viimeisenä kuljettajana tällä hetkellä menossa finaaliin. Kyllä, ihan liipasimella on, mutta sitten Teemu Korhoseen, joka otti loistavan podiumin tuosta ykköslähdöstä, niin hänen on sitten pisteessä vähän suurempi kaula, joten ei ihan nyt sitten niin kriittistä ole jokainen ohitus esimerkiksi Elomaalle. Nimittäin Korhonen tarvisi vähän isomman pistepotin sieltä, ja hän on jo kuudentena, joten niiden sijojen kahmiminen enää sieltä lisää, niin se saattaa olla ongelmallista. Toki tässä on tämä taisteleva kolmikko nimenomaan juuri hänen edellä. Tässä sitten tämä Seppäsen tilanne. Kyllä, Alastro Esportsin auto kaartaa 130R mutkaan ulkokanttarelle, pistetään oikean puolen renkaat ja Seppänen pyörähtää ympäri, ja valitettavasti auto osuu aika kovalla vauhdilla tuonne muuriin, ja siinä yksi Blackstar joutuu vetämään melkoiset väistöliikkeet, mutta ilmeisesti suuremmitta vauhdetta selviää siitä, mutta Seppäsen auto tosiaankin iso osuma seinään ja homma on kesken. Joo, Ahoselta nähdäkseni siinä aikamoinen väistöliike, aika Kalle Palander sisäinen sellainen piti kanavoida sieltä, että tuo onnistuttiin väistämään. Täällä sitten jatkuu vääntö, Korhonen-Juurinen, puhutaan sijasta 6. Juurinen on jättänyt ton takana olevan pakan, nimittäin siellä Salmeen on nyt sitten omana tulppanaan siellä, nimittäin täällä palataan tähän pakkaan, ja Salmeen sitä vetää kyllä ihan väen vängällä, on puolustanut koko 25 minuuttia ja jatkaa edelleen. Tässä lähdetään nyt sitten viimeiselle kierroksellekin heidänkin osaltaan, ja kerran vielä toi sisäpuoli pitäisi klaarata ykkösmutkaan. Kyllä, katsotaan, joutuuko Salmeen siirtymään sen sisäpuolen. Aholan keltainen auto sinne vähän käy peileissä näyttäytymässä, mutta ei vieläkään riitä. Vieläkään riitä sitten vauhtia, näin Salmeen saa kuin saakin. Ainakin tuon ykköskaarteen osalta puolustettua sijoitustaan, mutta vielä on siis noin 5 kilometriä matkaa maaliin. Teemu Korhosen tilannehan tällä hetkellä on valitettavasti se, että tosiaankin eteenpäin on parisen sekuntia matkaa, eli ihmeitä pitäisi tuolla kärjessä tapahtua, mikäli hän tästä pystyisi sitten finaalipaikana itselleen lopulta kampeamaan. Vaatisi jonkinlaista kolarointia tai sitä aivan käsittämätöntä kierrosaikaa Korhoselle tältä viimeiseltä kierrokselta. Kyllä, ja Telkkälä on sitten kärjessä kuitenkin pitämässä pintaansa, että ei saa niin rauhassa ajaa kuin tätä ykköslähtöä, mutta 30 edelleen nykäsään tuo ero, 40 siinä about vaihtelee, mutta tuplavoitto on tulossa Jesse Telkkälälle nyt sitten täällä. Telkuvissa Aleksi Elomaa, joka nyt sitten tosiaan menossa kuitenkin sinne ESM-finaaliin elokuussa, nyt kun klaaraa vielä tämän yhden kierroksen, siellä on muun muassa 130 hänelläkin vielä suoritettavana. Kyllä, toivottavasti jinksausvoimat eivät tällä kertaa sitten käy toteen, mutta Digital Racing ESM 2023 karsintasarjan viimeinen osakilpailu on taittumassa ehtoopuolelle. Tullaan kohti muutamaa viimeistä kaaretta Jesse Telkkälän johdolla. Ilma on pysynyt tyynenä koko kilpailuajan, Jesse Telkkälä 130 R lävitse, ja kuten näkyy varman päälle ottaa ääneen, ei käytä tuota ulkokanttaretta, mikä on niin monen kuljettajan kohtaloksi koitunut. Vielä viimeisen kerran Shikanin lävitse, kanttareiden ylitse, ja Jesse Telkkälä Susukan tuplavoittaja, ja taatusti. On tyytyväinen mies, hän varmistaa finaalipaikan ja aika dominoivalla suorituksella myös tässä toisessa startissa, mutta nykyään kyllä pisti homman tiukalla, ja sitten jännitetään tuota keskipakkaa, tapahtuuko siellä vielä jotain ihmeellistä.
No aika tiukassa pakassa sieltä ainakin tullaan viiva yli ja Salme onnistui pitää ton kasipaikan. Piti Aholla siellä takana ja täällä tullaan sitten juuri näitä ratkaisevia sijoja ja näin se näyttäisi, että Aleksi Elomaakin tulee omalla paikallaan maaliin, joten näin se näyttäisi olevan, että hän vie sen viimeisen finaalipaikan kaikkien näiden vaiheiden jälkeen. Katsotaan vielä tuossa kisan jälkeen tota alustavaa pistetilannetta sitten vielä uudemman kerran, mutta Sipilä on lähtenyt vielä uudestaan radalla ja no, kyllä se kannattaa, vaikka konepelti puuttuukin, niin kyllä hänellekin se finaalipaikka on vielä vissiin tulossa. Kyllä, ja hän kuitenkin siinä, onko siellä jotakin yksi sijoitusta, ehkä kaksikin tullut sitten plakkariin sen myötä, kun edellä on muutama kuljettaja sitten keskeyttänyt, niin Sipilä on noussut ja sitten napsii tässä lisää pisteitä, mutta täällä siis kovin vaurioitunut auto etenee, mutta etenee kuitenkin ja se on se kaikkein tärkein tällä hetkellä. Joo, on tulossa siellä 35 nyt sitten maaliin, jos oikein tätä tuloslistaa lue, joten kyllä se ihan sen arvosta on, että sinne lähdettiin vielä kiertämään vaikkakin vähän, no, modifioidulla autolla, sanotaan näin. Kyllä, mutta kaikki lasketaan, no, ja no, ehkä se nyt riittävän eheeksi saatiin toi Pemari sitten tuolla varikolla korjattua, ja ehkä uutta aerodynamiikkaa sitten laitettiin vähän tuohon etupäähän, mutta kuten näkyy, niin ihan nätisti tulee tuon 130 R lävitse ja Shikanikin lävitse ja näin. Matti Sipilä viimeisenä maalin päässänä kuljettajana, mutta tärkeitä pisteitä hänelle ja finaalipaikka niin ikään sitten plakkari. Kyllä, ja siinä alkaa ajojen osalta pikkuhiljaa olemaan tämä karsintasarja paketissa. Tässä kohtaa oikeastaan alkaa sitten se tuomariston viimeinen koitos, nimittäin no, tulokset pitäisi sitten saada voimaan jossakin kohtaa. Alustavasti ne ovat kuitenkin tämänlaiset, eli Jesse Telkkilä ottaa toisen voiton tänään, eli tuplavoitot siis tänään Susukasta. Atte Nykänen, loistava aika jo, vähintään yhtä loistava toinen lähtö tähän toiseen osioon nyt sitten, ja ottaa kakkospaikan ennen Ville Haataista, joka nousi podiumille sitten Coffin Dancersin väreissä. Base Competitionin Valtteri Alander neljäs, hänkin myös matkalla finaaliin tuonne elokuussa. Kim Eriksson myöskin näitä finalisteja tulee olemaan, olettaa nyt sitten, että tuomaristo ei mitään keinulautaa toiseen suuntaan heilauta sen suhteen. En nyt ainakaan keksi mitään tilannetta, mistä sellaista voisi koitua. Teemu Korhonen kuudes sitten täydentää hyvän iltansa, oli kolmastossa ykköslähdössä ja nyt sitten kuudes. Lassi Juurinen, Henri Salmeen, Antti Ahola, Tuomas Tähtelä sitten toi loppupää top 10 ja siinä on sitä hyvää taistelua lähes koko kilpailuaja. Kyllä ja tosiaankin, kuten tuossa oikealla näkyy noita eroja, niin ne säilyivät pienenä aivan tuonne loppuun asti. Ville Ivanainen tänään 11 ja Eero Anttila hänen perässään 12. Ja Bluros-tiimiltä ihan vahva suoritus, Henri Pihlaikko heidän kuljettajan 13 lopputuloksissa. Roope Kurkipää katoaa vastaava maine ja kunnia tosiaankin esikarsinan nopein tänään tämän toisen startin 14. Ja Bike from Beach Racing, no päivä ehkä Teemu Toikan osalta ollut kovin hyvää, mutta muiden kuljettajien osalta ihan jees, Topi Korttinen tänään 15. Ja Jesse Hiiliaho hänen perässään 16. Ennen sitten Mikko Niittymäkeä, Jussi Kataja, Henri Ahosta sekä Markus Komulaista. Toinen puolikas vielä sitten tulosluettelun osalta, Aleksi Elomaan 21. ja näin se sitten taisi lopulta riittää tosiaan sinne finaaliin. Arttu Hankonen pysyi takana, samoin Vili Hakala, Timo Puustinen, Henri Mäkilä, Joni Katila veti veliin. Veninillä oli vähän tilannetta siellä alussa, siitä vähemmän kiittää häntä sitten Emu Toikka kenties. Jukka-Matti Kuisma, Vesa Siirilä ja J.J. Nylander sitten vielä top 30. Ja seuraavalta sivulta löytät sitten viimeiset maalin päässeet, eli Ville Penanen, Jukka-Pekka Ollikainen sekä Ilari Lammin sivu. Ja no Pekka Sepänkin laskettiin vielä näihin tuloksiin, ja Matti Sipilä siis tuolla kovin vaurioitunut autollaan saapui sitten lopulta maaliin 3 kierrosta kärkeä perässä. Loput kuljettajat ovat sitten keskeyttäneet, eli sieltä löytyy Jeremy Löstring, Iiro Kauppinen, Teemu Myllökangas, Antti Pihlaja sekä valitettavasti Teemu Toikka, jonka matka siis katkesi heti alkuunsa, eli ei kyllä Toikalla missään nimessä hyvin mennyt tämä karsintasarja. Ei missään nimessä. Kaivetaan vielä tuota pistetilannetta tälleen alustavasti nyt sitten ennen tuomariston mahdollisia väliinpuuttumisia, eli Jesse Telkkälä. Hän lähti missiolle voittaa karsintasarjaa ja hän tekee sen sitten lopulta. Nousee sinne 940 pisteen tällä tuplavoitollaan, sieltä 400 pistettä tältä illalta. Valtteri Alander, karsintasarjan toinen, ennen Antti Ahola, Oskari Rinne. Tänään ei viivalla, mutta oli varmistanut finaalipaikkansa jo
tuolla kahden viikon takaisessa Magnin Kuurin osakilpailussa Ville Haatainen, Lassi Juurinen, Topi Kortenniemi, Matti Sipilä, lopulta 8 sitten kaikkien komelluksien jälkeen, Rope Kurkipää 9 ja Tuomas Tähtilä 10 sitten pistetilanteessa, niin kuin näkee ihan muutaman pisteiden eroja alkaa olla täällä, kun mennään tämän top 10 hujakoille ja sitten vielä tämä toinen jatkoon päässeiden lista, se on todella tiukkaa. Kyllä, Atte Nykänen löytyy sieltä 11.631 pisteellä ja hänestä ei kovin montaa pistettä, kun mennään taaksepäin, niin päästään aina tuolla siellä 20 Teemu Koroseen asti. Siinä välissä se tosiaankin Jesse Hiljaho, Henri Ahonen ja Atte Kauppinen, joka ei siis tänään viivalla niin ikään ollut. Kim Eriksson vähän pahalta näytti välillä, mutta kuitenkin hienosti siis jatkoon samoin kuin Blackstar-tallikaveri Mikko Niittymäki hän karsintasarjassa 16 ennen Antti Raa ja Ville Iivanaista. Ja viimeisenä finaaliin näillä näkymin siis menossa Aleksi Elomaa, XCCn kuljettaja. Valitettavasti ensimmäinen finaalista tippuja olisi siis Teemu Korhonen. Kyllä, jollekin se nakki napsahtaa ja tällä hetkellä se on sitten havukuljettajan heiniä. Kyllähän tuo ero on sellainen, että vaikka sieltä nyt joitain rangaistuksia tulisi, niin en usko, että hän sieltä mitenkään enää nousee. Mutta otetaan vielä tässä kohtaa studio sitten uudemman kerran meidän toisenkin lähdön voittaja, eli Jesse Telkkälä, kun ei kerran haastateltava vaihdu illan aikana, ja vaihdetaan edes haastattelijaa. Nyt tuli tupla voitto, karsintasarjan voitto, niin lähteekö Telkkälä meiniäksi valtaamaan jotain maamerkkiä, suihkulähdettä, jotain tällaista? Ilman muuta pitäisi, että kyllähän tämä on juhlimisen arvosta, mutta tämä jälkimmäinen voitto tuli kyllä paljon kovemman työn takana, että siinä oli kyllä Atte hyvin kirittämässä mua läpi koko kisa, ja en tiedä näkyykö ihan kuvaruudussa, mutta kyllä mä pari kertaa menin siis pinnatakin tuossa, niin se oli vähän vaikeampi kisa tällä kertaa, mutta se riitti. Joo, se 130 R esimerkiksi tänään on ollut todella vaikea kuljettajalle. Oliko sulla siellä mitään läheltä piti tilanteita nyt sitten tässä toisessa? Oli joo, siitähän mä kerran minä siis pinnataan avauskierroksella, mutta sitten uskollinen Simu Kupe kyllä koppasi sen tilanteen erittäin hyvin, että ei, se ei oikeastaan edes pelottanut, mutta kyllä se näytti heti vaarallisuutensa, jos sinne kantterille yhtä ajautui. Joo, sen kyllä usea kuljettaja tänään näytti, mutta kaikki hyvin sinun osalta. Mitäs nyt sitten karsintasarja voitettu, katseet pikkuhiljaa kohti elokuun finaalia, millä miettein nyt alustavasti sinne? No kyllä tässä uskaltaa janota vähän menestystä, että tänään ei ollut kyllä kaikki parhaimmat mukana välttämättä, että Kauppinen ja Rinne jätti välistä, mutta kuitenkin kaikki muut mukana ja tässä näiden nimien keskellä voittaa molemmat, niin kyllä mä uskaltaisin niin kuin lähteä janoamaan, miksei vaikka sitä ihan pääpalkintoa, ei sitä tiedä, tässä on pitkä aika sinne kuitenkin, katsotaan mitä käy, että nyt pitää ottaa tästä kunnon reenitaukoa ja miettiä, mitä sieltä on luvassa. Juuri näin, ja taisteluasenteella se nyt ainakin huokuu rivien välistä niin kuin pitääkin. Ei oikeastaan muuta kysyttävää kliinistä työskentelyä tänään, onnittelut voitoista, ja tuttuun tyyliin vielä vapaan sanan osio tähän loppuun. No, taas kiitoksia treeniringille, Blackstar Racingille. Sieltä taisi ainakin alustavasti koko poppoa päästä mukaan, niin se on hienoa, että se tapahtuu ja näyttää, niin kuin, että meidän työ tosiaan palkittiin sitten koko kauden ajalta, vaikka alkuun olikin monilla haastavaa. Ja sitten tietysti iso Telkkälä meiniäksi, että mä lupaan tehdä parhaani, että mä tuon sen Big Onein kotiin ja taas kotiin terveisiä. Näin, kiitokset vielä kerran Jesse Telkkälä, illan tuplavoittaja. ESM-karsintasarjan voittaja lopulta, ja Kalle, olihan meillä hieno karsintasarja. Kyllä, aivan loistavia kilpailuja nähtiin, aivan loistavia ajosuorituksia. Niitä tullaan taatusti näkemään myös sitten finaalissa, eli elokuun ensimmäisenä viikonloppuna Jyväskylän MM-ralli-yhteydessä ratkotaan sitten Digital Racing ESM-finaalin ja Suomen mestaruuden kohtalo.
näemme sitten viimeistään siellä. Ja tuossa finaalissahan ei menestyminen missään nimessä jää vehkeistä kiinni. Siellä on yhteistyökumppaneiden tarjoamat vermeet sitten käytössä. Ei tarvitse kuin oma rimmi kuljettajille mukaan. Ja mikäli se ei ole simukope yhteen sopivaa, niin kulma Overpower sitten tarjoaa siihen sopivat härpäkkeet mukaan. Koko lähetystiimin puolesta kiitos Teemu tästä kaudesta. Kiitos sinne ohjaamaan Niku Merikallalle ja ennen kaikkea kiitos kaikille muille taustatyön tekijöille. Minä olen Parivaisen Kalle ja kiitämme myös teitä katsoja ennen kaikkea. Nähdäänpä sitten viimeistään elokuussa. Nyt ei muuta kuin näkemiin ja kuulemiin. Moi moi!